Toinen 19. Ensimmäinen ottelu pelataan Torbjörn-Josen vastaan Kaalix. Kaalix seuraavalla kokoonpanolla. Maalivahti numero 31, Maxi Visalo. Ja maalivahti numero 34, Lupi Sander. Kenttäpelaajat 12, Alfons Berggren. 3, Tim Lindberg. 4, Johannes Forsson. 5, Malte Eriksson. 6, Elvin Öpis. 7, Markus Eesken. 8, Jack Lindvall. 10, Viktor Bränström. 11, Ida Korpi. 2, Erik Johansson. 15, John Lundberg. 18, Benjamin Attila. 19, Theodor Lundberg. Ja 22, Alvin Palovaara. Torni H.C. pelaa seuraavalla kokoontanolla. Maalissa numero 31, Niilo Malila. Kenttäpelaajat 5, Elian Malli. 6, Lauri Juhtani. 8, Elias Brynkari. 9, Akseli Rantan. 10, Aapo Timonen. 13, Kasper Patslahti. 16, Halki Matias Manninen. 21, Joona Mykkänen. 22, Daniel Ristanen. 27, Emil Karjalainen. 37, Erik Kulju. 65, Emeli Kohtala. 77, Eeli Närmi. Ja 87, Jaro Kaari.
näin tässä ennen ottelua Maamme laulu. Ja Maamme laulun tulee esittämään Elina Söderström. Siihen joukkue, Tornion IHC:n joukkue tunnuttunut tuohon siniviivalle ja siellä puolestaan Kaaliksen joukkue punaisissa pelipaidoissaan. Hiljennytään nyt kuuntelemaan Maamme laulu tähän ottelun alkuun. Seuraavaksi Elina Söderström tulee laulamaan Ruotsin ja Suomen kansallislaulut. Tässä tulee sekä Ruotsin että Suomen kansallislaulut. Elina Söderström laulajana. Siinä Elina Söderström. Näin juhlavasti alkaa tämä Barents Road Hockey Cup täällä Tornion jäähallissa. Kaalix vastaan Tornion IHC, ensimmäinen ottelu. Siinä käy Elina Söderström hienosti tulkitsemassa ensin Maamme laulu ja sitten vielä Ruotsin kansallislaulu siihen perään. Juhlavasti alkaa tämä ottelu ja sieltä on tulossa sitten avauskiekon pudottamaan tässä ennen ottelua Tornion kaupunginjohtaja Timo Nousiainen. Joukkueiden kokoonpano Tornion maalissa Niilo Malila. Avauskiekon tulee pudottamaan Tornion kaupunginjohtaja Timo Nousiainen. Katsotaanpa tämä avauskiekon pudottaminen sieltä, kun saadaan joukkueiden avauskentällisiä tuohon jäälle. Tornion IHC valkoisissa paidoissaan. Kaalix puolestaan punaisissa paidoissaan ja IHC:ltä siihen ykköskentällistä. Tässä vasemmassa laidassa IHC:llä Kasper Maxlahti. Kaaliksilla puolestaan siinä on Theodor Lundbergin kentällä. Siinä Tornion kaupunginjohtaja Timo Nousiainen tulee pudottamaan avauskiekon tähän ottelun alkajaisiksi. No niin, tervetuloa Tornion kommentin Tornio. Viime kerralla kun olin täällä tiputtamassa kiekkoa, niin täällä oli Jesse Kuljujärvi ja Aho ja Pokka ja Rinne taisi olla maalissa, että täältä mitä tähtiä tulee. Tämä on hienoa, että me ollaan saatu Tornion tai Barents Hockey-tournament ja oikeastaan tässä täytyy kiittää kaikkia vanhempia, jotka vuorollaan täällä tekee pitkää päivää. Mutta niin kuin Raimo Helminen eilen sanoi, niin tämä on kaikista tärkeintä jääkiekossa joukkueella. Päästä oppii tekee yhteistyötä. Nyt on talvisodan 80-vuotispäivä, niin ettehän te pojat näytä vastusta. No niin, tiputan, alpa nyt kiekko. Näin siinä kiekko, avauskiekko jäähän Tornion kaupunginjohtaja. Timo Nousiainen puottaa ja William Nalli, siinä on ykkös avaus sentterinä tässä avauskentällisessä IHC:llä ja puolestaan sitten Theodor Lundberg Kaaliksin ykkös sentterinä Benjamin Aktukan oikeassa laidassa. Näin siitä ottelu käyntiin. Näin Kaaliks voittaa sitä ensimmäisen aloituksen. Maalivahti pysäyttää sieltä kiekon viereensä ja katsotaanpa kumpi siellä Kaaliksin maalissa. Näyttäisi olevan Sandberg aloittava maalivahti. Kiekko tuolla Kaaliksin alueelta. Kaaliks lähtee sieltä rakentamaan kiekkoa eteenpäin. Kiekko tulee keskialueen puolelle tänne Tornion pelaajille ja siitä Tornion pelaajista sitten Aapo Timonen omassa
päässä heittää kiekkoa tänne laitaan. 07 juniorit siis tässä avausottelussa. Täällä Torniossa pelaa siis 07 juniorit. Katsotaanpa tämä tilanne, kun Nalli pääsee ryöstämään kiekon sieltä. Ei aivan päässyt syöttämään tuonne maalin eteen. Näin tulee viivasta sitten pelaaja sieltä. Joona Hyppänen, joka lyö kiekkoa vain tuonne ränniin sinne ensimmäisenä. Kasper Maxlahti. Kiekko kiertyy tuonne. Nyt tuleeko siitä? Ei aivan tullut kohdilleen siihen Tornion pelään. Näin pääsee sitten puolestaan Kaaliksi iskemään. Tulee hyökkäysalueelle. Aika hyvää syöttö siihen keskustaan, mutta ei aivan pääse siitä Kaaliksi pelaaja John Lympäri kokeilemaan. Ja kiekko tuossa Tornion alueella. Minuutti pelattu ottelun avauserää 0-0. Tilanne seuraatte suoraan lähetystä Tornion jäähallista. Tornion IHC vastaan Kaaliksi. 07 juniorit. Barents turnaus. Kiekko tuolla hyökkäysalueella Joona Hyppänen. Kovaa kamppaillaan tuolla Kaaliksin päädyssä kiekossa tällä hetkellä. Kuka sieltä sitten lopulta pääsee kiekon nappaamaan siitä Tornion perään. Nyt on loistava paikka ja kiekko ensimmäistä kertaa maaliin. Näin siirtyy 1-0 johtoon Tornion IHC. Siitä tulee Eeti Närhelle paikka ja Närhi pistää kiekon maaliin. Tulee aivan varkain tuo tilanne tuohon maalin eteen Närhelle kiekko ja Närhi pääsee tinttaamaan kiekon maaliin. Näin johtaa Tornion IHC ottelua 1-0. 1.24 pelattu Närhin maalilla IHC 1-0 johtoon. Näitä jatketaan keskeltä. Siitä Manninen. Närhi kelaa vauhtia. Hyvällä jalalla Närhi oikea kaista pitkin hyökkäysalueelle sisään. Pääseekö Närhi vetämään? Närhi veto lähtee! Ja kiekko toistamiseen maaliin. Kylläpäs on ihme pelaaja tämä Närhi, kun kaksi maalia iskee. Siinä ei varmaan mene kuin 10 sekuntia noiden maalien välillä. Kun IHC ottelussa jo 2-0 johtoon. Närhi jälleen maalintekijänä. Samalla kun Partaveke kaivaa kynää taas, kun tässä saa merkata noita maalintekijöitä ylös. 77. Kaksi peräkkäistä maalia. Matias Närhillä sitten Nalli aloittamassa. Kuunnellaanpa vielä tuo maalin kulkuun. Tornion IHC avausmaali. Maalin tekijä numero 37, Eli Kulju. Syöttäjä numero 77, Eeti Närhi. Ja ajassa 01.36, Tornion IHC toinen maali. Maalin tekijä numero 77, Eeti Närhi. Syöttäjä numero 87, Jaro Paarinen. Näin siinä tuleekin tuo avausmaalin tekijäksi, kuulutetaan sittenkin Erik Kulju ja syötteenä Närhi siihen. Närhi puolestaan tekee tuon 2-0 maalin ja siihen syötteenä Jaro Faarinen. 2-0 johtaa kotijoukkue Tornion IHC, tai oikeastaan Tornion IHC pelaa vierasjoukkueena tässä avausottelussa. Näin Kaaliksi omalta alueelta roiskii vain kiekkoa tuonne Tornion IHC:n alueelle. IHC:n pelaajat sieltä omalta alueelta lähtee avaus siihen Närhelle keskustaan. Närhi hyvällä harhautuksella. Närhi tuo kiekon hyökkäysalueelle. Pääseekö Närhi vetämään? Närhi veto lähtee. Hyvin torjuu maalivahti Sandberg Kaaliksi maalissa. 2-0 johtaa vierasjoukkue tässä Tornion IHC. Kun tulee kaukaa veto, sieltä menee kuitenkin ohi. Se Tornion IHC maalissa Niilo Malila. Kiekko tuossa IHC:n alueella sinne päätyy. Sieltä sitten avaa puolustaja tänne laitaan. Tuleeko kiekko Lyypärelle perille? Hyvin tulee Kaaliksin pelät kuitenkin karvaamaan. Siitä lähtee toimitus tuonne päätyyn Theodor Lundbergiltä. Ja näin pääseekö? Ei pääse purkamaan, vaan hyvin katkaisee viivassa Jack Lindvall. Kiekkoa tuohon keskustaan. Siitä lähtee rystypurku sitten lopulta Tornion pelaajalta. Ja kiekko tuonne Kaaliksin alueelle. Sieltä kelaa vauhtia sitten Malte Eriksson. Malte Erikssonin avaus eteenpäin. Siihen suoraan sitten siinä kun pelaa sittenkin Erik Johansson tuolla numerolla 12. Kyllä se Erik Johansson näyttää olevan numerolla 12. Ja näin kiekko tuolla Tornion IHC:n pelaajalla Hyppäsellä. Hyppäsen avaus tulee kuitenkin suoraan viivaan. Nyt lähtee Kaaliksin pelaajalta. Hyvä veto siinä. Jack Lindvall pääsee vetämään. Hyvin torjuu maalivahtiin Malilla. Ja IHC:n vuoro Kulju keskialueella. Mutta siinä katkaisee sitten Kaaliksin pelaajat. Näin on Kaaliksin pelaajien vuoro tuoda Aktuukaan. Mutta hyvin nappaa Nalli keskialueella kiekon ja rauhoittaa omalta alueelta. Sitten avataan nopeaa sinne Kuljulle. Kulju hyökkäysalueelle sisään, mutta Kaaliksin pelaajat hyvin puolustaa tilanteessa. Ja näin pääsee Kaaliksi väliin omalta alueelta. Kovaa tulee Tornion pelaajat karvaamaan sinne, mutta niin vain sieltä sitten Malte Eriksson. Erikssonin avaus lähtee ja ei aivan meneekö siitä. Ei mene pitkäksi, tuomari levittää käsiään. Ja näin näkee Aapo Timonen sitten vauhtia. Timosen hyvä avaus siihen Maxlahdelle. Kasper Maxlahti vasenta kaistaa pitkin tuo kiekkoa hyökkäysalueelle, mutta hyvin katkoo Kaaliksin pelaajat keskialueella.
Näin kiekko tuonne kaaliksi päätä. Siitä tulee pitkä kiekko Tornio Ihosen toimesta pitkä kiekko ja aloitus viedään tuonne Ihosen puolustusalueelle. 2-0 taululla Tornio Ihosen johtaa. Ensin Eeri Kulju Eeti Närhin syötöstä 1-0 ja sitten Eeti Närhi Jaro Faarisen syötöstä 2-0. Theodor Lundberg aloittamaan. Kiekko jäähän siinä. Tornion alueella ollaan tällä hetkellä. Kiekko kiertyy tuonne toiselle puolelle. Sieltä menee Jaro Faarinen. Tuo 2-0 maali syötti ja Faarinen ei aivan ennätä kiekkoon, kun Kaaliksen pelät siihen ensimmäisen. Nyt pääsee Närhi sitten kiekkoon. Närhi polkaisee aika hyvällä luistolla, mutta hyvin on puolustamassa siellä Mikko Brännström. Näin kiekko sitten uudelleen Tornion pelaajille, mutta ei pääse vetämään siitä, kun vähän menee eteen tuo syöttö. Ja näin pääsee Kaaliksen pelaajille. Kyllä Kaaliksikin on piristynyt tähän. Tornio tuli aika kovalla sykkeellä otteluun. Pääsi 2-0 johtoon aika pikaa tahtia. Ja näin sitten Kaaliksikin pikkuhiljaa heräilee tähän otteluun mukaan. Närhi tuo kiekkoa kuitenkin Tornion pelaajista hyökkäisolle petäisee kiekko vain tuonne päätyyn. Toiselta puolelta siihen vastaan Johansson. Johanssonin hyvä avaus siihen Aktukanille. Näin tuo sitten puolestaan nallikiekkoa hyökkäysalueelle. Hyvin katkoo siinä Johansson. Sitten Kaaliksi heittää vain pitkää tuonne Tornion alueelle. Siitä ei pitkää kiekkoa tule. Kohta 6 minuuttia pelattu avauserää. 2-0 johtaa Tornio IHC. Eeri Kulju ensin Eeti Närhin syötöstä 1-0. Sitten Eeti Närhi Jaro Faarisen syötöstä 2-0. Kiekko tuossa keskialueella Kaaliksin pelaajilla. Siitä syötö tänne Malte Erikssonille. Malte Eriksson omalta alueelta. Hyvä, hyvin tulee karvaamaan sinne Emeli Karjalainen Tornion pelaajista. Karjalainen pääsekin kiekkoon, mutta siellä on ensimmäisenä kuitenkin Jack Lindvall. Lindvallin heitto rystytä siihen vierustaan Erikssonille. Eriksson näin hyvin kuitenkin siinä Tornion pelaajat antaa paine, että lopulta sinne pääsee Lindvall omalla alueella. Lindvallin avaus sinne eteenpäin Esbergille. Esberg jatkaa ykkösellä ja siitä lähtee kaukaa se toimitus vain tuonne Vidar Korvelta tuonne päätyyn ja sinne Tornion pelaajat. 6,5 minuuttia pelattu avauserää. 2-0 johtaa Tornion IHC. Kiekko tuossa Kaaliksin alueella. Siitä lähtee Kaaliksin pelaaja oikeaa kaistaa pitkin. Tuo hyvin kiekkoa siitä Brännström, mutta tilanne päättyy nippanapa paitsi. On siihen kuivuu tuo Kaaliksin yritys ja pelikatko siitä ja aloitus tuodaan keskialueen puolelle. Vajaa 7 minuuttia pelattu ottelun avauserää. 2-0 johtaa Tornion IHC. Eeri Kulju ensin 1-0, Eeti Närhin syötöstä ja sitten Eeti Närhi 2-0, Jaro Faarisen syötöstä. Keskialueen puolelta jatketaan Närhi aloittamassa siinä Torniolta. Kiekko keskialueen puolelle siihen Junttarille, Lauri Junttari, sitten Närhi. Närhi pääsee loistava syöttö Närheltä ja sitten vielä hakee takaa tolpalle Max Lahti takaisin Närhelle. Olipa hienon näköinen hyökkäys siinä Tornion IHC:stä viivasta. Toimitetaan kiekkoa tuonne päätyyn, siellä pysäyttää Brännström. Brännströmin lätty lähtee, hyvin katkaisee siinä Närhi ilmasta tuon syötön ja tuomari näyttää korkeamailla. Itse kyllä kritisoisi hiukan tuota, mutta parempi lätä olla lähtemättä kritisoimaan. Tuomari näkee siinä korkeamailla ja näin peli katko ja aloitus keskialueen puolelle. Reilu 7 minuuttia pelattu ottelun avauserää. 2-0 johtaa Tornion IHC. Flyykare siihen vasempaan laitaan, keskelle tulee Nalli. Ja oikeaan laitaan sitten Hyppänen. Siinä tuo hyökkäystrio Tornion IHC:ltä. Näin tuo kiekkoa sitten hyökkäysalueelle siitä Kaaliksi, mutta hyvin puolustaa IHC ja pääsee vastaiskuun. Sieltä kiekkoa maalille hyvin torjuu maalivahti Sandberg. Näin kiekko tänne toiselle puolelle sitten siitä. Pääseekö Kaaliksi rakentamaan? Ei pääsekö hyvin katkoa viivassa siinä Tornion pelaajista oli Elmeri Ponkala tuo pakki, joka hyvin katkoi tuossa viivassa. Ja näin sitten pääsee Kaaliksin pelaajat tuo kiekkoa hyökkäysalueelle. Mutta hyvin siinä on Nalli tuossa omalla siniviivalla. Kiekkoon pääsee lopulta sitten Ponkala. Elmeri Ponkala oman maalin taitse. 8 minuuttia täyttyy ottelun avauserästä. 2-0 johtaa Tornion IHC, kun tulee paikan tynkää sitten Flyykari. Pääseekö Flyykari kiertämään? Flyykari lähtee toimittamaan kiekkoa maalille ja hyvin torjuu maalivahti Sandberg. Ja katkaisee siitä sitten pelikatkoja. Aloitus jää tuonne Kaaliksin puolustusalueelle. Molemmat joukkueet vaihtavat siinä. Vasemmalta puolelta katsottuna Sandbergin maalilta aloitus. Tornion IHC:ltä sinne tulee Närhi, Kulju sekä sitten Manninen hyökkäystrio puolustuksessa. Aapo Timonen sekä toisena pakkina siinä on. Katsotaanpa onko siinä Junttari vai Lyykareko siinä sittenkin on. Ei ole, se on Akseli Rantatotinen pakki tuolla.
kun kiekko on tuolla maalin lähettyvillä. Närhi pääsee ensimmäisenä. Loistava jättö rannalle viiva. Nyt olisi ranta kuitenkin takaisin päätyy Närhille, mutta ei aivan saa Närhi kiinni. Ja siihen pääsee sitten Lindvall ensimmäisenä. Hyvin tulee kuitenkin Tornion pojat antamaan painetta tuonne hyökkäyskulmaan. Näin tulee kiekko siihen sitten Esbärille. Kaaliksin pelaaja Esbärin avaus keskustaa. Siitä tuo Kaaliksin pelaaja kiekkoa hyökkäyksellä hyvin kuitenkin puolustaa tilanteessa Akseli Ranta. Ja kiekko keskialueen puolelle. 8,5 minuuttia pelattu avauserää, kun tuo sitten Närhi kiekkoa hyökkäyksellä. Närhin veto lähtee kaukaa. Menee kuitenkin ohi se Kaaliksin maalina näin ensimmäisenä. Malte Eriksson kiekko ja Kaaliksi iskee vastaan. Malte Eriksson hyvin tarjoaa lapaa siinä ketjukaveri ja siihen tuleekin syöttö. Mutta lopulta pääsee Tornion pelaajat väliin ja näin kiekko keskialueen puolelle. 9 minuuttia pelattu ottelun avauserää. 2-0 johtaa Tornio IHC, kun sieltä tulee avaus omalta alueelta sitten Närhille tuohon keskialueen. Närhillä pitkä vaihto ja lähteekin vaihtoon siitä. Ja näin kiekko Kaaliksin alueelle. Fikko Brännström, oman maalin taisi Brännström tuo kiekkoa. Katselee minne avaa. Lähtee päättää lähteä itse jalalla tuomaan hyvällä luistolla tuo Brännström kiekon hyökkäysolelle. Sitten lähtee terävä veto. Hyvin torjuu maalivahti Malila. Hyvin toi Brännström siinä kiekon omalta alueelta. Aina pääsi vetopaikkaan asti uudelleen Brännström. Sitten lähtee kääntölaukaus siitä. Hyvin torjuu maalivahti Malila. Tornion maalissa kiekko keskialueen puolella. Jälleen Brännström. Kiekko vain tuonne hyökkäysalueelle. Siihen pääsee väliin sitten lopulta Kaalix, Tornion pelaaja Timonen. Timonen hyvällä jalalla kiekkoa hyökkäysalueelle. Hyvin Juhansson puolustaa. Timonen kuitenkin pääsee toimittamaan kiekkoa maalille. Sitten pelaa maalin eteen. Tuleeko sitä kääntölaukaus? Lähtee hyvin torjuu maalivahti. Katsotaanpa sitten tilanne loppu. Nyt on jälleen paikka siinä. Siinä pääsi Max Lahti kokeilemaan. Hyvin maalivahti Sandberg torjuja. Kiekko keskialueen puolelle. Max Lahti puottaa sinne omalle alueelle. Faariselle. Faarinen jatkaa keskialueen puolelle, mutta siihen pääsee sitten väliin Kaaliksin pelaajat. Kaaliksin pelaajat rauhoittaa tuonne omalle alueelle. 10 minuuttia pelattu ottelun avauserää. 2-0 johtaa Tornion IHC. Omalta alueelta Kaaliksen rakentaa seuraavaa sitten Lönnbergille kiekko. Lönnberg omalla alueella. Nyt tulee vaarallinen kiekko menetys. Siitä lähtee laukaus ja tolppaan kilauttaa siinä Tornion pelaajista Emeli Karjalainen. Hyvin lähtee Karjalaisen vetoon, mutta tolppa pelastaa Kaaliksin takaiskulta. Sitten kiekon saa pidettyä Faarinen hyökkäysalue. Faarisen roikku kiekko maalille ja hyvin torjuu maalivahti Sandberg. Tornio painaa kovaa päälle. Sitten seuraavaksi Nalli. Nalli maalin takana. Nalli pyöräyttää maalin eteen. Loistavaan paikka siihen maalin eteen. Blyykarelle, mutta ei onnistu Blyykari viimeistelmään. Sitten viivassa seuraava toimitus. Siihen pääsee väliin Ponkala. Kiekko pyörii. Nyt pääsee sitten lopulta Kaaliksin pelaajat kiekkoon. Ja lähtee tuomaan tätä oikeaa kaistaa pitkin. Kiekkoa hyökkäys ole. Roikku kiekko vain tuonne päätyynä. Sinne ensimmäisenä sitten Faarinen. Hyvin on tämä Kaaliksin pelaajat painetta. Niin vai Faarinen painenalta Närhelle. Närhi yli keskialueen, hyvällä jalalla Närhi hyökkäysalueen sisään. Sitten aika jännä tuommoinen jalkakikka siinä ja kiekon menetys ja näin sitten purkaa Kaaliksi tuonne Tornion alueelle. Sieltä hakee omalta alueelta vauhtia Akseli Ranta. Akseli Rannan avaus. Kiekko tulee siihen Flykareelle. Flykare jatkaa, mutta hyvin katkoo Johansson. Erik Johansson keskialueella. Lopulta pääsee puolustaja siihen väliin. Lindvall. Lindvallin heitto vain tänne laitaan. Täältä hyvin Tornion pelaaja kiekko tuonne päätynä. Sinne ensimmäisenä sitten Vidar Korpi, mutta Tornion pelaajat antaa painetta. Ei aivan tule kohdilleen tuo syöttö. Sitten viivasta Rantala vastaan. Akseli Ranta. Kiekko tuossa Kaaliksi maalin takana. Siitä lähtee syöttöyritys, mutta se tulee tuonne keskialueen puolelle. Ja Akseli Ranta hakee omalta alueelta vauhtia. Akseli Rannan avaus suoraan Närhelle. Närhi jatkaa siitä pikkusyötöllä. Sitä ei aivan huomaa siinä ketjukaveri Manninen ja kiekko Kaaliksin pelaajille. Näin omalta alueelta sitten Aapo Timosen heitto keskialueen puolelle. Timonen itse perään, mutta sinne ennättää ensimmäisenä sitten kuitenkin Kaaliksin pelaaja. Hyvin tulee Timonen antamaan paine. Timonen riistää kiekon itselle. Ei ole Timonen, vaan Nalli. Nalli hakee maalin eteen Timosta. Ei pääse aivan Timonen jatkamaan. Ja kiekko käy keskialueen puolella. Siinä on paitsi jo päällä. Näin nyt Kaaliksi pääsee purkamaan tuo tilanteen. Ei, ja siinä on se paitsi, että voisi viheltää melkein tahalliseksi paitsi, joksi tuon. Nolla 7 juniorit täällä pelaa Tornion jäähallissa. 12,5 minuuttia pelattua avauserää. 2-0 johtaa Tornion IHC. Ensin Erik Kulju, Eeti Närhen syötöstä 1-0, sitten Eeti Närhi, Jaro Faarisen syötöstä 2-0. Tornion IHC vastaan Kaaliksi tämä ensimmäinen ottelu, ja sitten seuraava ottelu tulee siihen perään, ja siinä pelaavat sitten HTUHC sekä Luleå Hockey vastakkain. Tuo ottelu alkaa kello 16 Suomen aikaa. Sitten sen jälkeen Partaveke siirtyy Ruotsin puolelle Haaparannalle, jossa tulee Napapirin Panterit vastaan
Oliko se sitten HTUHC:ta vastaan? Kyllä, Napapirin Panterit vastaan HTUHC ja sitten Haukiputan Ahmat vastaan Tornion IHC. Ne on 0-6 peliä, kun Närhi tuo kiekkoa. Närhi roistavaa rysty ja kiekko maalina. Partaneke heittää kyllä Närhelle. Närhi! Pakko heittää Närhelle lippalakki jää, kun Närhi viimeistelee hattutempu siitä. Puhdas kypärä. Eihän se olekaan kypärätemppu vielä. Kyllä nyt Partaneke vähän sekoittaa tässä. Se ei ollut vielä kypärätemppu, mutta sinne menee lippalakki joka tapauksessa jäälle. Nyt käy Partavikelle pieni kämmi täällä selostamossa. Ei se ollut kypärätemppu vielä, mutta Närhi on ollut niin liukkalla pelin päällä. Yksi lippalakki oli varattu tuohon, että voi heittää sen kentälle, jos joku kypärätemppu tekee. Se olikin tosiaan tuo Erik Kulju, tuo avausmaalin tekijä. Kuunnellaanpa. Aapo Timonen syöttäjä Eeti Närhi maalin tekijänä. Näin peli jälleen käynnissä. Sieltä lähtee Ranta tuomaan kiekkoa hyökkäysalueelle. Lyö vain kiekon tuonne Kaaliksin päätyyn ja sieltä sitten Kaaliksin pelaajat aika rohkeasti oman maalin edissä tuo siitä Kaaliksin pelaajista Lindvall kiekon. Lähtee kiertämään Tornion puolustaja. Loistava syöttö maalin eteen, mutta ei onnistu viimeistelemään Kaaliksin. Siinä Lindvallilta loistava suoritus omalta alueelta kiekko tuonne päätyyn. Ja vielä hyvä tarjoulu maalin eteen. Uudelleen Lindvall. Lindvallin heitto päätyyn. Sen pysäyttää maalivahti Malila. Viimeinen peliminuutti ensimmäistä erästä samalla käynnissä, kun lähtee purkukiekko omalta alueelta. Tulee siihen Kuljulle, Kulju hyökkäysalueelle sisään, Erik Kulju, mutta siihen pääsee väliin sitten lopulta. Hyvin tulee karvaamaan kuitenkin IHC:n pelaajat sinne hyökkäysalueelle. Kuka siihen lopulta? Siihen pääsee sitten Lynberg. Uudelleen pääsee Tornion pelaajat sitten. Kiekko Närhi siellä antaa hyvää paineita Tornion pelaajista. Viimeinen minuutti avauserästä käynnissä. Näin lähtee sitten. Nyt pääsee Kaaliksi sitten omalta alueelta pois. 20 sekuntia avauserää jäljellä. 3-0 johtaa Tornion IHC. Kulju Närhen syötöstä ensin 1-0. Sitten Närhi Faarisen syötöstä 2-0. Ja Närhi Timosen syötöstä 3-0. Partavekeltä lensi lakki Närhelle, kun muistelin, että hän teki jo kypärätempun, mutta Kuljun maali se olikin. Ainakin kuulutuksen mukaan tuo avausmaali, vaikka kyllä katsoin, että se oli Närhen tekemä se avausmaalikin. Näin soittaa Sommeri. Avauserä pelattu, pieni katko tässä ja sitten ottelun toiseen erään. Pysykää kanavalla. Näin, ottelun toinen erä pikkuhiljaa pääsee alkamaan ja avauserän torjunnat.
Niilo Malila Tornion maalissa 5 torjuntaa, Ludwig Sandberg Kaaliksi maalissa 11 torjuntaa. Kaaliksi vaihtaa maalivahtia toiseen erään, sinne tulee Maxi Niisalo toiseen erään. 3-0 taululla avauserän jälkeen. Nalli vastaan Lundberg, keskialoitus. Toinen erä käyntiin. 3-0 johtaa Tornio IHC Kaaliksia vastaan. Muistutetaan, että tämän ottelun jälkeen alkaa sitten seuraava ottelu, jossa kohtaavat HTUHC sekä Luleå Hockey. Näin pelikäynnissä karjalainen. Karjalaisen laukaus lähtee hyvin, torjuu Sinisalo eteensä. Siihen tulee heti puolustaja Lindvall. Ja rohkeasti lähtee Lindvall jälleen oman maalin edessä. Sitten syöttö onnistuu kuitenkin Aktukaanille ja sitten pääseekö harhauttelemaan, ei pääsekö, hyvin puolustaa Tornion pelaajat, kiekko keskialueen puolelle. Lindvall, Lindvallin rystyheitto, sen katkaisee kuitenkin karjalainen, kiekkoon pääsee lopulta Kaaliksin pelaajat, näin tuo Kaaliksin pelaaja sieltä kiekkoa hyökkäysalueelle, Lundbäcki, mutta kiekkoon pääsee karjalainen väliin, Tornion pelaajista karjalainen lähtee nostamaan hyökkäystä hyvillä harjoituksilla, mutta ei mene vipuun siinä Malte Eriksson. Hyvin puolustaa Malte Eriksson tilannetta. Kiekko kiertyy tuonne Jack Lindvallille. Lindvall omalta alueelta. Aika rohkea yritys. Ja sen, kiekko tulee lopulta sitten tänne Hyyppäselle. Hyyppäsen levitys Närhelle toiselle puolelle. Närhi käyttää pakilla. Sieltä avataan sitten Hyyppäselle. Hyyppänen pistää kiekkoa vain tuonne Aaliksin alueelle, josta Malte Erikssonin pakki levitys toiselle puolelle. Sieltä sitten takaisin Erikssonille kiekko. Reilu minuutti pelattu toista erää. 3-0 johtaa IHC, kun siinä sitten kiekkoa Esberg hyökkäysalueelle, mutta hyvin puolustaa kuitenkin siinä Max Lahti, Kasper Max Lahti omalta alueelta. Max Lahti hyvin tukkii keskialuetta siinä Johansson. Johansson kiekkoa hyökkäysalueelle. Siellä on Närhi puolustustehtävissä, näin Närhi oma maali taitsen levitys Junttarille. Pääseekö Junttari kiekkoon? Tiivassa tulee pelaaja vastaan. Lopulta pääsee siihen sitten väliin Närhi. Närhi lähtee, avaa sinne eteenpäin Hyyppäselle. Ei aivan Hyyppäsellä riitäkö siihen Kaaliksin pelaajat ensimmäisenä väliin. Ja 2 minuuttia täyttyy toisesta erästä. 3-0 johtaa kotijoukkue. Tämä oikeastaan vierasjoukkueena tietenkin pelaava tässä Tornion IHC. Kaaliksia vastaan ottelu. Tornio heittää kiekkoa tuonne Kaaliksin päätyyn ja siitä sitten pitkä kiekko ja aloitus Tornio IHC puolustusalueelle. Aapo Timonen siinä lähikuvissa. Aapo Timonen, joka syöti tuon Närhen tekemän 3-0 maalin. Malli aloittamaan IHC:n pelaajista. Vastaan tulee Lundberg. Lundberg vastaan Nalli oikealta puolelta katsottuna Malilan maalista. Kiekko jäähän. Nalli voittaa aloituksen sinne taaksepäin Hyppäselle. Hyppänen jatkaa Timoselle, Aapo Timonen. Timosen avaus, pitkä avaus tuonne keskustaan, hakee siitä Lyykareja. Kiekkoon pääsee Nalli. Lopulta sitten kiekko kuitenkin Lindvall. Lindvall omalta alueelta hyvillä harrautuksilla. Lindvall tykkää nousta puolustajan paikalta. Lindvall tuo oikeaa kaistaa pitkin kiekkoa hyökkäysalueelle. Sitten se pääsee syöttämään vielä sinne toiselle puolelle. Pääseekö siitä Kaaliksen rakentamaan tilannetta? Ei pääsekö hyvin puolustaa IHC? Ja näin sitten hyvä syöttö vielä siihen karjalaiselle. Eemeli Karjalainen kiekon kanssa hyökkäysalueelle. 2 puolustajaa vastassa ja näin siihen pysähtyy tuo matka. Karjalainen kuitenkin uudelleen kiekkoon. Karjalaisen hyvä levitys toiselle puolelle Närhelle. Pääseekö Närhi hakemaan paikkaa? Ei pääse, vaan siihen pääsee väliin sitten Lundberg. Ja Lundberg lähtee nostamaan siitä, mutta hyvin puolustaa IHC:n pelaajat omaa siniviivaa. Ja näin ei siitä sen vaarallisempaa. 3 minuuttia pelattu ottelun toista erää. 3-0 johtaa IHC Närhi kiekossa. Eeti Närhi. Kiekko tuonne Kaaliksin alueelle. Siellä ensimmäisenä vastassa sitten Brännström. Vikko Brännström omalta alueelta. Aika hyvillä harrastuksilla. Ei selvä paitsio sinne ennättää paitsion puolelle Johansson. Ja näin pelikatko ja aloitus keskialueen puolelle. 3,5 minuuttia pelattu ottelun toista erää. 3-0 johtaa Tornion IHC. Aloitus keskialueen puolelle. Johansson vastaan Nalli. Aloitus, kiekko jäähän. Siihen pääsee ensin Johansson kiekkoon. Johansson lähtee harhauttelemaan. Hyvin puolustaa siinä IHC:n pelaaja. Kiekko IHC:n maalin taakse, josta Ranta hakee kiekon. Ranta, sinne tulee antamaan painetta. Sitten Lundberg. Ranta vastaa Lundberg. Lopulta Nalli nappaa kiekon. Sitten puottaa sinne rannalle.
rantaoman maali taitse. Katseleminen avaa siihen eteenpäin sitten hakien Flyykareja. Flyykari pääsee kiekkoon hyökkäysalueella. Flyykarin veto lähtee, sen nappaa Sinisalo hanskaaseen ja näin peli katko. Molemmat joukkuet vaihtavat. 4 minuuttia pelattu ottelun toista erää. 50 minuuttia on yhteensä tässä se peliaika ja sitten jäävytys ja sitten alkaa seuraava ottelu. William Nalli aloittamassa vastassa. Lundback siitä aloitukseen voitti ja sitten pääsee itse siihen kiekkoon omalla alueella. Lundback hyvin antaa painetta siinä Tornion pelaa, pääseekö kiekkoon keskellä. Nalli siinä ainakin on vähän tämä katto tuossa eessä. Ei aivan nähdä koko kenttää täältä selostamosta kautta kuvaamosta. Ja näin kiekko lopulta tuonne Kaaliksin alueelle. Sieltä puolustaja Jack Lindvall oman maalin takana. Painetta tulee antamaan Erik Kulju. Siitä pääseekö Nalli, pääsee katkaisua. Kulju olisi keskellä. Tuleeko syöttää, hakee itse ratkaisua siitä Nalli pienestä kulmasta. Sitten puottaa viivaan sinne Hyppäselle. Hyppänen takaisin eteenpäin, mutta sen katkaisee Kaaliksin pelä. Nyt pääsee Kaaliks purkamaan keskialueen puolelle. Lähteekö haastamaan siitä Vidar Korpi, mutta hiukan kiekko karkaa ja sen pelastaa sitten Ihoseen pelä. Nyt on Ihoseen vuoro lähteä nostamaan Hyppänen, Joona Hyppänen. Syöttökeskustaan Karjalaiselle, pääseekö Karjalainen, ei pääse sitten Hyppänen uudelleen. Karjalainen olisi maalla, Hyppänen lähtee ryssöltä hakemaan sinun Sinisalon, maalivat ja Sinisalon välissä. Kiekko kiertyy tuonne Jack Lindvallille. Lindvall heittää vain ränniin kiekko ja kiekko kiertyy aina keskialueen puolelle sinne. Lauri Junttari ensimmäisenä. Kiekko tulee lopulta kuitenkin siihen sitten Aapo Timoselle. Timosen avaus. Närhi. Eeti Närhi omalta alueelta. Närhi kelaa vauhtia. Hyvällä jalalla Närhi hyökkäys alueelle. Siellä Karjalainen mukana maalilla. Sinne hakee syöttöä. Siihen pääsee kuitenkin sitten lopulta Kaaliksin pelaajat. Hyvä painetta antaa siellä Lauri Junttari. Nyt Junttari riistääkin kiekon. Junttari hakee maalin eteen syöttää, mutta se tulee suoraan Kaaliksin pelaajille. Näin pääsee Kaaliksin pelaajat sitten iskemään vastaan. Kohta 6 minuuttia pelattu toista erää. Kun tulee laukassa, hyvin nappaa maalivahti Malila hanskansa. Olipa hyvä veto ja hyvä torjunta. Siinä lähti puolustaja Bränsrömiltä. Hyvä laukaus. Uudelleen Bränsrömillä kiekko. Hän avaa tuohon keskustaan sitten Lundbackille. Lundback hyökkäys oli sisään. Hyvin puolustaa Närhi tilanteessa. Närhen avaus laidan kautta. Kiekko tulee tänne keskialueen puolelle ja sieltä sitten uutta vauhtia Kaaliks eteenpäin Lundbackille. Vuotto sinne omalle alueelle. Sitten reilu 6 minuuttia pelattu toista erää. 3-0 johtaa Tornion IHC. Ensin Erik Kulju. Eeti Närhen syötöstä 1-0. Se Eeti Närhi Jaro Faarisen syötöstä 2-0. Eeti Närhi 3-0 syötteenä siihen Aapo Timonen. Näissä lukemissa ollaan, kun kiekko tulee viivaan siihen Malte Erikssonille. Erikssonin laukaus lähtee, menee kuitenkin ohitse. Ihosen maali sitten pienestä kulmasta yrittää ratkaisua siinä Johannes Forsén. Näin pääsee Tornion pelaajat kiekkoon ja sieltä lähtee omalta alueelta heitto vain keskialueen puolelle ja sen katkaisee sinne Forsén. Pelaa kiekkoa eteenpäin. Lopulta kiekko, minne se tulee, kun se tässä sen verran eessä tämä katto, ettei aivan koko kenttää nähdä. Näin omalta Erikssonin levitys sinne toiselle puolelle Lindvallille. Lindvall pyöräyttää takaisin, laittako eri. Ei avaa tänne pitkällä syötöllä tänne eteenpäin sitten Aktukanille. Aktukan ja hyvä veto lähtee takanurkkaan hakemaan, mutta Malilla loistava kilpikäsitorjunta. Sitten kiekko viivaan siihen Lundvallille. Hän käyttää siinä Erikssonilla takaisin. Sitten Lundvall lähtee toimittamaan. Hyvä ohjaus Johanssonilta, mutta hyvin torjuu Malilla. Ja näin sitten Lindvall se on tuo, eikä Lundvall, mutta näin tuo Nalli kiekkoa hyökkäysalueelle. Pääseekö Nalli kokeilemaan hyviä harhautuksia? Edelleen suojaa. Sitten lähtee loistava syöttö sinne. Levitys lähteekö viivasta? Rannan veto. Ranta lähtee toimittamaan kiekkoa. Hyvin on välissä siinä Kaaliksin pelä. Nyt tulee paikka siitä veto ja Timonen nappaa kiekon hanskansa. Hyvä torjunta maalivahti. Anteeksi Sinisalolta. Sinisalo on tuo maalivahti. Hyvä torjunta Sinisalolta. Siinä kiekko hanskaa ja näin pelikatko. Ja aloitus jää tuonne Kaaliksin alueelle. Siinä käy pelaaja antaa vähän kopoja tuonne polkkareihin aivan oikein. Viimeisenä siinä sitten Vidar Korpi. Näin on vasemmalta puolelta katsottuna Sinisalon ristikosta aloituskiekko jäähän. Ja Kaaliks lähtee nostamaan siitä hyökkäystä. Syöttö sinne keskustaan. 8 minuuttia pelattu hetken kuluttua ottelun toista erää. 3-0 johtaa IHC. Muutaman vaarallisen paikan tai hyvän paikan on rakentanut
maalikaaliksikin tässä ottelussa. Maalivahti Malila on ollut toistaiseksi ohittamaton. Karjalainen kiekon kanssa hyökkäys oli. Karjalaisen laukaus lähtee ja kiekko kimpoilee Sinisalon torjunnoista, mutta kimpoilee tuonne kulmaukseen. Uudelleen pääseekö Karjalainen kiekko? Ei ennätä ensin, kun ensin siihen tulee Kaaliksin pelaajat. Kaaliksin pelaajista siinä Brännström. Kiekko toiselle puolelle Johanssonille. Johansson. Siitä hyvä avaus Johanssonilta Korvelle. Korpi jatkaa sitten sinne toiselle puolelle, mutta sinne kiekko karkaa sitten lopulta aina tuonne IHC:n pelaajille. 8,5 minuuttia pelattu toista erää. 3-0 johtaa IHC omalta alueelta. Timosen pitkä avaus sinne Närhelle. Närhi ei pääse läpi kuitenkaan Johanssonista. Sitten siihen tulee apu ja Eesberg, mutta hyvin katkoo Timonen. Pääseekö Timonen? Timonen pääsee hyökkäys. Timosen laukaus lähtee. Siinä maalivahti Sinisalo hyvin mukana, kiekko jää pelattavaksi. Hyvin karvaa Timonen kiekon IHC:lle. Sitten syötö tänne toiselle puolelle Nallelle. Nalli hakeeko vetopaikka? Nalli veto lähtee, sen torjuu Sinisalo eteensä. Ja ensimmäisenä Johansson irtokiekossa. Johansson, lopulta siihen tulee apu ja sitten Brännström oma maalin taitse pistää kiekkoa eteenpäin sinne Esbergille. Esberg puottaako takaisin, mutta hyvin tulee sinne Nalli karvomaan. Loput nyt pääsee uudelleen sitten Esbergin kiekkoon. Esbergin avaus siihen eteenpäin Johanssonia hakee, mutta hyvin katkoo IHC:n pelaa tuota keskeltä. Sieltä tulee kuitenkin Johansson hyökkäysalueelle. Johanssonin veto lähtee, menee ohi Malilan vartioman. Tornion IHC maalin. 9,5 minuuttia pelattu ottelun. Toista erää 3-0 johtaa IHC. Kulju ensin 1-0 Närhen syötössä. Se Närhi 2-0 syöttönä Faarinen. Närhi 3-0 syötteenä siihen Timonen ja näissä lukemissa ollaan. Nyt tulee hyvä katko IHC:n pelaajalta, mutta ei aivan riitä. Nyt pääsee siihen kuitenkin sitten Junttari. Junttari hakee maalin eteen Nallia, mutta menee vähän liian eteen tuo syöttö. Uudelleen sitten Nalli pääsee kiekkoon hyökkäysalueella. Siihen tulee puolustustehtäviin Forsseen. Nalli lopulta pääsee Kaaliksin pelaaja. Siihen lähtee aika rohkea avaus ja siitä tulee pitkä kiekko, kun kiekko tuonne IHC:n päätyy. Ja näin tuomari viheltää pelin poikki ja pitkä kiekko ja aloitus Kaaliksin puolustusalueelle. Tornion jäähallissa pelataan nämä kaksi ensimmäistä ottelua, eli ensin Tornion IHC vastaan Kaaliks ja sitten kello 16 heti perään HTUHC vastaan Luleå Hockey. Sen jälkeen Partaväke pakkaa kamppeita ajelee tuonne Haaparannan puolelle, josta tulee sitten kaksi ottelua myöhemmin, kello 18 Suomen aikaa alkaa ensimmäinen ottelu siellä, kun IHC hakee 4. maalia. Hyvin torjuu maalivahti Sinisalo ja näin sitten ei pääse vieläkään Kaaliks purkamaan. Sitten lähtee seuraava veto, Sinisalo ohjaa mailalla vain kiekko tuonne kulmaukseen. Sieltä kiekkoa hakee Kaaliksin pelaaja. Hyvin tulee Närhi sinne sitten karvaustehtäviin. Apuja tulee lisäksi, mutta hyvin lähtee nyt paineen alta Kaaliksin pelaaja. Avaus keskustaan, sen katkoo kuitenkin Max Lahti. Max Lahti rauhoittaa oman sinivivan alle omalle alueelle. Max Lahti harhauttelee siinä karvaa ja kärkikarvaajana siinä Lundback. Syöttö Karjalaiselle. Karjalaisen hyvä avaus keskustaan Närhelle. Nyt olisi Närhelle jopa lähtenyt paanaalata haastamaan. Närhi haastaakin hyvin, mutta hyvin puolustaa tilanteessa Lindvall. Saa otettua siinä tuon Närhen yrityksen kiinni ja kiekko lopulta tuonne rannalle. Ranta heittää, kiekko käy keskialueen puolella, näin tuomari viheltää sitä paitsi on. Eli näiden kahden ottelun jälkeen, jotka kuvaan täällä Torniossa, siirryn tuonne Haaparannan puolelle ja sieltä kello 18 Suomen aikaa. Napapiirin Panterit vastaan HTUHC ja kello 19 sitten Haukiputan Ahmat vastaan Tornion IHC ja ne on olla kutosten otteluita tuolla Haaparannassa sitten. Näin peli jälleen käynnissä kiekko Tornion puolustusalueella. 11 minuuttia pelattu, vähän reilut ottelun. Toista erää 3-0 johtaa Tornion IHC. Kiekko tuonne Kaaliksin puolustusalueelle, sieltä hakee Lindvall vauhtia. Lindvallin heitto toiselle puolelle siihen Erikssonille. Hyvin tulee karvaamaan IHC:n pelaajat. Siitä saakin riisettyä Nalli kiekko. Nalli hakee keskustaa syöttöä Karjalaiselle. Siihen pääsee väliin kuitenkin Kaaliksin pelaaja Timonen. Näin sitten kiekkoa eteenpäin sinne Aktukanille. Aktukan heittää kiekkoa vain tuonne päätyyn. Sinne ensimmäisenä Kulju, eri Kulju, mutta hyvin pitää viivaa siinä. Kaaliksin pelaa sinne, pääsee kuitenkin väliin Nalli ja Nalli tuo kiekon hyökkäysalueelle, pääseekö Nalli vetämään. Nalli hakee itselleen vetopaikkaa, veto lähtee ja Sinisalo nappaa kiekon hanskaansa ja siitä peli katko. 12 minuuttia pelattu ottelun toista erää. 3-0 taululla Tornion IHC johtaa. Eri Kulju ensin 1-0, Eeti Närhen syötästä, Eeti Närhi Faarisen syötästä 2-0 ja Eeti Närhi Timosen syötästä 3-0. Närhi aloittamassa, kiekko jäähän.
Kaaliksin pelaajat omalla alueella kiekkoon. Avaus tänne toiselle laidalle. Siihen Bränströmille. Hyvin ristää Karjalainen hakemaalin eteen närheä, mutta ei aivan tipahda kohdille. Ja sitten lähtee purkukiekko vain sieltä Esbergiltä ja siitä pitkä kiekko ja aloitus takaisin tuonne Kaaliksin puolustusalueelle. Vida Korpi siinä lähikuvissa. Vidar Korpi. Närhen kentällinen Torniolta vastaan tulee Lydbäkin kentällinen Kaaliksen. Närhi voittaa aloituksen rantaviivassa, tulittaa. Ja sitten irtokiekkoon pääseekö siihen sitten viivasta tulee vastaan Max Lahti. Sitten Närhi, loistava syöttö Närhi. Sitten vetää kiekon maaliin. Ja nyt se tulee se hattutemppu Närhelle. Heitin jo vähän liian aikaisin sen Lippalakin kentälle, mutta se oli ennakkoon sovittu, että sieltä se hattutemppu tulee. Muistelin väärin, mutta nyt se tulee sitten se kypärätemppu Eeti Närheltä ja Lippalakki on valmiiksi siellä aitiossa. Eeti Närhen maalilla Tornion IHC 4-0 johtoon. Kuunnellaanpa sitten syöttäjä vielä siihen maaliin. ...12.30 ottelun toisessa erässä. Tornio IHC 4-0. Jälleen maalintekijänä Eeti Närhi. Puhdas hattutemppu Närhelle. Kuunnellaan kulutusta, kuka tulee syöttäjäksi. Faarinen omalta alueelta eteenpäin. Nyt tulee tuo kulutus. ...10. Tornio IHC maali. Maalintekijä numero 6, Lauri Nuttari. Syöttäjät 77, Eeti Närhi. Ja numero 13, Kasper Hatlahti. Kyllä nuo kulutukset menee nyt hiukan, kun se oli... Lauri Junttarille merkittiin sittenkin tuo maali. Tuo pitää kyllä vielä kuunnella Lauri Junttari. Ja sitten Max Lahti oli toinen syöttäjä. 13. Se kuulutettiin sittenkin Junttarille tuo maali, mutta oli kyllä näkevinä, että se oli Närhi, joka sen maalin teki. Ja samoin oli näkevinä, että Närhi teki sen avausmaalikin ottelussa. En aivan 100-prosenttisesti luota noihin kuulutuksiin, tai sitten en luota enää omiin silmiini. Näin lähtee omalta alueelta nostamaan IHC-hyökkäystä. Hyvin katkoo siinä Kaaliksin pelaajat omalta alueelta. Lindvall, edelleen Lindvall kiekossa. Sitten lähtee Lindvallin heitto maalia kohti. Malila ohjaa Mailalla vain kiekon ohitse. Ja 13,5 minuuttia pelattu, 1,5 minuuttia toista erää jäljellä. Nalli tuo kiekkoa hyökkäysalueelle. Nalli hyvin suojaa kiekkoa. Pääseekö rystytään? Hyvä levitys toiselle, mutta ei aivan tule kohdilleen siihen. Näin Aapo Timonen. Timonen heittää kiekkoa maalle. Siellä on Nalli jatkamassa. Kiekon kuitenkin suojaa siitä Lindvall hyvin tuohon sivun rautoihin. Ja pääseekö siihen sitten? Kaaliksin pelaajat omalla alueella pääsee kiekkoon ja siitä lähtee sitten nosto. Ottelu viimeinen peliminuutti. Eli tässä pelataan vain 2. 15 minuutin erää ilmeisesti sitten. Näin kiekko tuohon keskialueen puoleen. 4-0 johtaa Tornion IHC. Ja käyn kyllä kysymässä nuo maalintekijät vielä tarkemmin tuolla, että oliko ne nuo, mitkä kuulutettiin, kun itse kyllä näin, että tuo olisi ollut Närhi tuon neljännen maalintekijä, vaikka se kuulutettiin kyllä sitten Junttarille. Samahan se on kukaan. Hyvähän se on, että menee laajalle rintamalle maali. Ja näin tuo sitten puljukiekkoa hyökkäyssä olleen Närhi maalin edessä. Kiekkoon pääsee Kaaliksin pelät omalla alueella. Aika rohkeita syöttejä siinä oman maalin edessä, mutta enää 15 sekuntia otteluaikaa jäljellä. Siitä lähtee heitto. Sitten nyt tulee Närhelle paikka. Pääseekö läpi? Ei pääse läpi. Siitä hyvin puolustaa tilanteensa Bränström ja siitä ei Närhi läpi pääse. Ja sieltä sitten avaus lähtee Palovaaralta. Palovaaran avaus ja kiekko tuonne IHC:n alueelle. Näin soittaa summeri. Ottelu on päättynyt. Tornion IHC voittaa tämän avausottelun lukemin 4-0. 4-0 voittaa IHC tämän avausottelun. Vartaväki lähtee käymään tuolla kyselemässä nuo maalintekijät vielä tarkemmin ja pidetään lähetys auki. Kunnellaan torjunnat vielä. Ottelussa palkitaan molempien joukkueiden tsempparipelaaja. Lähden kyselemään nuo maalintekijät. Tuu sitten seuraavaan otteluun. Pysykää kanavalla. 8, Zach Lindvall. Zach Lindvall, Kaaliksin pelaaja. Palkitaan Kaaliksin parhaana. Ja Tornion IHC:ltä. Zach Lindvall.
Veikkaisin, että Tornion pelaajista numero 77, Eeti Närhi. Mutta ja se kuullaan. Tornion IHC:stä palkitaan pelaaja numero 87. 87, Jaro Faarinen.
Näin saadaan erätauko haastatteluun sitten tuo avausottelun ehdoton hahmo Eeti Närhi. Morjesta Eeti. Päivä. Sä viimeistelit Eeti nuo kaikki 4 maalia vai mitä? Joo. Kyllä, minäkin olin sitä mieltä täällä selostamossa, että kuulutukset meni vähän väärin, kun heille ilmoitettiin tietenkin väärät numerot siellä. Voiko kuvailla vähän tuota avausottelua? No, olihan se ihan hyvä peli. Kaaliksilla oli vissiin vähän joku eri maalivahti, niin tiesi, että paljon vetoja maalia. Niin, kannatti ampua. Joo. Kyllä, sulle Eeti aika hyvin, niin aika hyvin tuo luistin liikkuu kyllä keviästi. Joo. Sitä on reenattu. Minä sinun tuolla pellossa, niin siellä voi melkein koskella mennä halliin luistelle. Pellossa asut? Joo. Ja teillä on halli siellä? On. Ja saa mennä milloin haluaa? Joo. Kyllä. Eeti, sä oot 07. Joo. Milloin oot kiekkoilu aloittanut? Olisiko 4-3-vuotiaana. Mikä sulla on seura? Mitä? Pelaatko sä niinku Tornion Iihosessa? Joo. Ja sieltä asti käytä täällä pellossa? Joo, 2 viikossa käymän reenissä. 2 viikossa reenissä. Paljonko tulee suuntaansa matkaa? 120 kilometriä tänne. 120 kilsaa tänne? Joo. 240 kilsaa mutki? Joo. Kyllä. Joo. Miten muuten tuo avausottelu? Se oli varmaan mukava pelata. Oli, oli. Kaaliks antoi hyvän vastuksen, mutta kyllä te olitte potku eellä. Joo. Saitte rakennettua hyviä paikkoja. Siinä oli jos tämä katsoinkin, että sä siinä hattutempun viimeistelit, miltä tuntui, kun lakki lensi kentälle? Hyvältähän se tuntui, että sain hattutempun tehtyä nyt täällä ekassa pelissä täällä turnauksessa. Kyllä, ja sitten vielä loistava tuo 4. maali, tuo hieno viimeistely. Kiitoksia Eeti Närhi tästä ja tsemppiä tähän turnaukseen, muutenkin jääkiekkoharrastuksen pari. Kiitos. Kiitos. Näin siinä Eeti Närhi käy erätauko haastattelussa ja Partamäki lähtee käymään tuolla kahviossa mutkana. Sitten kello 16 seuraava ottelu. Pysykää kanavalla.
Näin tervetuloa takaisin seuraamaan ottelua, jossa kohtaavat sitten siinähän kohtaa tietenkin oli väärät paperit. HTUHC vastaan Luleå Hockey. Ja niin kuin kävi, siellä oli tuo Eeti Närhi, Pellon kavereita, hän teki kaikki maalit tuossa edellisessä ottelussa, eli teki nuo 4 maalia, ja siinä tuli aivan oikeaan aikaan Partaväki heitti sen laki sinne kentälle. Eeti Närhi viimeisteli todellakin, ja haastattelin häntä tänne live-lähetykseen tuossa erätaululla, niin Pellosta asti kaveri käy täällä reineissä täällä Torniossa, ja 120 kilometriä suunta. Iso respekt. Eeti Närhi viimeisteli siinä nuo 4 maalia. Aivan oikein katsoi ja oikeaan aikaan heitti sen lakinkin kentälle hänelle. Näin sitten seuraava ottelu, jossa kohtaavat Luleå vastaan Haaparannan Tornio Ungdoms Hockey Club. Katsotaanpas joukkueiden pelaajalistoja. Siinä on HTUHC näissä valkoisissa paidoissaan ja sitten puolestaan Luleå Hockey punaisissa paidoissa. Käydään joukkueiden kokoonpanoja lävitse tässä ottelun aikana. Wilmer Tammilehdon kentällinen aloittaa tässä HTUHC. Siellä oikeassa laidassa Ville Ojala, vasemmassa laidassa puolestaan sitten Vili Seppänen puolustuksessa. Arttu Kasala sekä toisena pakkina. Katsotaan vielä tuo toinen pakki. Siinä on Albin Barks. Albin Barks on tuo oikea pakki. Näin on kiekko tuolla Luleon alueella. Siitä Luleon pelaajat kiekkoon ja lähtee vasentakaistaa tuomaan kiekkoa. Barks puolustaa vastaansa. Veto lähtee sieltä, menee kuitenkin ohitse HTUHC maalin. HTUHC maalissa siellä on Kristoffer Rovanperä. Kyllä täällä tuttuja nimejä on niinku Barks ja Rovanperä. On tullut aikaisemminkin selostettua näiden jätkien pelejä. Luleon pakki levitys omalla alueella. Siitä kiekko sitten keskialueen puolelle. Näin pistää Luleå pelaajista siitä Lindgren kiekkoa hyökkäysalueelle. Siitä katkaisee sitten kuitenkin ja tilanne päättyy lopulta paitsioon ja näin peli katkoja aloitus keskialueen puolelle. Minuutti vähän vajaa pelattu, molemmat joukkueet vaihtavat Luleolta, siihen tulee aloittamaan Lindmarkin kenttä. Lindmark aloittaa ja siinä vastassa sitten puolestaan Brännmarkin kentällinen HTUHC:ltä. Näin katkoo omalla alueella HTUHC ja lähtee nostamaan siitä. Brännmark heittää kiekkoa vain tuonne päätyyn. Hyvin polkee sinne perään sitten Kim Keskitalo. Pääsekö Keskitalo ensimmäisenä? Aika kova luule on pelät hänet kumminkin liimaa tuonne seinälle. Ja sieltä sitten kiekko tulee viivaan. Siitä lähteekö veto? Laukaus lähtee viivasta. Hyvä ohjuri. Siitä pääsee ampumaan HTUHC:n pelaajista. Löytyykö Partavekin papereista edes tuommoista numeroa, mikä sieltä ampuu? Katsotaanpa tässä tarkemmin, kun nämä numerot on tullut tähän. Voi olla, että siinä on jonkun verran vaihtunut sitten pelaajilla. Että ei tuommoista numeroa ei kyllä äkkiseltään silmää satu tässä HTUHC:n kokoonpanosta. Näin tuo kuitenkin HTUHC:n kiekkoa jälleen hyökkäysalueelle. Siinä muutama pelaaja näyttää nyt olevan semmoinen, jonka numeroa Partavekin paperista ei löydy. Näin kuitenkin Brännmark. Brännmark kiekko tuonne omalle alueelle. Uudelleen Brännmark saa oman maalin takaa kiekon. 2 minuuttia pelattu avauserää 0-0 taululla, kun omalla alueella HTUHC kiekossa. Hyvin pyöräyttää Brännmark. Elias Brännmark avaus siihen eteenpäin. Ojalalle, Ville Ojala hyökkäysalueelle sisään. Ojala kaadetaan aika kovilla otteilla siitä. Ja siitä tulee sitten pelikatkoja, tuleeko siitä käsi syöttöä näyttää ottelun tuomaristo ja näin sitten aloitus siitä tuodaan keskialueen puolelle. Tammilehto
Ja se keskellä on Ville Ojala tässä sentterinä. Ja onko siinä Tammilehto sittenkin? Tammilehto sentterinä, Ojala oikea laita ja vasen laita on Juuso Korpi. Mark sekä Kasala puolustusparina. Näin luulen on alueella kiekkoa. Sinne tulee hyvin väliin kuitenkin Juuso Korpi. HTUHC:n pelaajista. Seuraatte hyvät katsojat suoraan lähetystä Tornion jäähallista, jossa vastakkain siis HTUHC. Katsotaan tilanne, kun luulee on pelaaja, pääseekö paikka hyvin siinä pienestä kulmasta yrittää ratkaisua. Arttu Kasala siinä kuitenkin ensimmäisenä irtokiekossa. Sitten toimitus lähtee luulee on pelaajalta siitä Filip Ylteeniltä. Kiekko tulee kuitenkin, pääsee purkamaan siitä HTUHC-kiekkoa tuonne hyökkäysalueelle. Hyvin polkee Ville Ojala. Ville Ojala rauhoittaa, puottaa sitä Kasalalle. Kasala jatkaa toiselle puolelle. Näin pääsee sitten kiekkoon sieltä Lampsijärvi. Hyvin katkoo Luuleon pelaajista Lindmark. Sitten lopulta pääsee uudelleen HTUHC-n pelaajan. 0-0 tilanne. 3,5 minuuttia pelattu Tornion jäähallissa. Kiekko tuonne Luuleon maalin taakse. Siellä maalivahti. Luuleon maalivahti. Sörkvist, Isak Sörkvist maalissa, kun lähtee laukausviivasta HTUHC-pelata. Hyvin torjuu maalivahti siellä. Sörkvist on tuo maalivahti Luuleolla. Kiekko tuonne maalin eteen. Näin pääsee Luuleon pelaajat väliin ja lähtee nostamaan hyökkäystä siitä. Luuleon pelaajista Linder. Linder tuo ja nippanappa paitsi on päättyy tuo tilanne. Hyvän näköinen hyökkäys siinä oli tulossa, mutta valitettavasti Luuleon kannalta tilanne päättyy paitsioon. Ja näin sitten aloitus tuohon keskialueen puolelle. Keskialueen puolelta jatketaan. Siinä kompuroi omia aikoja Luuleon pelaajista Eriksson. Pääseekö siihen väliin sitten HTUHC-pelä. 4 minuuttia pelattu ottelun avauserää. 0-0 edelleen tiukka, tasaisesti lukemat mennään. Päästä päähän menty. Ehkä HTUHC on hiukan painanut päälle tässä, kun Ojala tuo kiekkoa hyökkäysalueelle. Ojala hyökkäysmaalin taakse. Pääseekö syöttämään sieltä? Nyt olisi viivassa Kasala vapaana. Tulee kuitenkin Parksille toiselle puolelle. Näin pääsee sitten Luuleo tulemaan hyökkäysalueelle. Paitsi on rajamalta tullaan sisään sitten lopulta kiekko Parksille. Albin Barks, näin pääsee kiekkoon Kasala. Kasalana hyvä avaus eteenpäin sinne. Sieltä pääsee pelaaja vetämään, mutta vetää kuitenkin ohitse. Ja näin sitten lopulta purkukiekko Luuleolta. Harmittaa vähän, kun ei ole tuon yhden pelaajan numeroa tänne merkattu tänne listaan. Eikä nimiäkään näitä selässä olevan tuossa Luuleon HTUHC-pelaajista. Näin sitten kiekko tuohon keskialueelle. Brännmarkille. Brännmark kiekkoa hyökkäysalueelle. Sinne pääsee lopulta Luuleon pelaajista väliin sitten Lindmark. Ja Lindmark rauhoittaa oman maalin taitse. Lindmarkin avaus aika rohkea. Näin pääsee väliin siihen HTUHC:n pelaajistakin Keskitalo. Mutta ei onnistu viimeistä. Hyvin torjuu maalivahti Sörkvist. Uudelleen katkaisee sitten siitä Juuso Korpi. Korpi, mutta ei, häneltäkin kiekko viedään. Sitten tulee Brännmarkille kiekko. Brännmark, Korpi olisi maalin edessä. Brännmark hakee syöttöä sinne. Siellä surmumassa irtokiekko ja lopulta siitä tulee rangaistus sitten tilanteen takaa. Mikä selaran kiinni pitämistä näyttää ottelun tuomaristo ja sieltä tulee sitten ottelun ensimmäinen rangaistus. Sinne lähtee Luuleon pelaajistaan Niki Nilsson istumaan 2 minuutin rangaista kiinni pitämisestä ja näin pääsee HTUHC pelaamaan ylivoimaa. 5.23 ottelun avauserä pelattu, kun Luuleo Niki Nilsson 2 minuutin rangaistus ja näin tulee ylivoimaa sitten pelaamaan siihen. Onko se Tammilehto on sitten, veikkaan, että se on Tammilehto tuossa tuo pelaaja. Katsotaanpa, kun haetaan maalin eteenä. Loistava paikka! Ja siitä siirtyy HTUHC 1-0 johtoon. Sitä pelataan kiekko maalin eteen ja näin sitä maalin edestä pääsee pelaaja iskemään kiekon maalin ja HTUHC johtaa. Vilmer Tammilehto maalin tekijänä. Nyt kuullaan kuulutuksessa sitten nuo syöttäjät hetkisen päästä, että kuka siinä on tuo syöttäjä. Nähdäkseni Tammilehto maalin tekijä. Kuunnellaan vielä tuossa kuulutuksessa tarkemmin. 1-0 ylivoimamaali. HTUHC johtaa Tornion jäähallissa. Nyt tulee kuulutus. HTUHC ottelun avausmaali. Maalin tekijä numero 27, Ville Tammilehto. Syöttäjä numero 97, Ville Ojala. Maali oli ylivoimamaali.
Ville Ojala syöttäjänä, Wilmer Tammilehto maalintekijänä, ylivoimamaalilla johtaa. Ja kun tulee viikko Kasalalle, Kasalan veto lähtee ja hyvin torjuu maalivahti hanskalla sieltä sitten. Sörkvist nappaa kiekon. Hyvin Kasalalta veto lähtee siinä lähikuvissa. Arttu Kasala pistelee kopoja siinä vaihtoaitioon mennessä. Wilmer Tammilehto maalintekijänä, Ville Ojala syöttäjänä. 1-0 johtaa. Tornio HTUHC-joukkue Luuleo Hokia vastaan. Kiekko tuossa Luuleon alueella, sinne pääsee Luuleon pelaajista ensimmäisenä Sundström, mutta hyvin katkoo siellä HTUHC-pelaaja. Pääsee lopulta kuitenkin Luuleon pelaaja siihen Eriksson väliin. Kiekko keskialueen puolelle, palautuu sitten siihen Sundströmille. Sundström tuo kiekkoa hyökkäysalueelle. Tuleeko siitä vetopaikkaa? Siinä oli viimeisenä sitten Linder. Ja kovaa taklataan siellä HTUHC-alueella. Näin lähtee avauspaikka. Siitä hyvä avaus tuonne keskialueelle, Maria Kankaalle. Lopulta Luuleo heittää vain kiekkoa ja näin pääsee sitä Luuleon pelaajasta Seppänen tulemaan hyökkäysalueelle. Sitten tulee paikka siihen laukassa lähellä on, ettei mene kiekko maaliin. Luuleon pelaajasta Noah Eriksson oli tuo viimeinen, joka kokeili sitä. Olipas lähellä, ettei tullut Luuleolta tasoitusta ja näin pitkä kiekko lopulta HTUHC-toimista ja aloitus viedään tuonne Haaparanda Tornion Ungnom Sokiklubin alueelle vasemmalta puolelta katsottuna. Rovanperän maalista. Siihen kumartuu aloittamaan HTUHC:ltä Brandmark vastassa Luuleon pelaajista Alström. Kiekko pelissä, kiekko lipsahtaa siitä sitten tuonne aina tuonne Luuleon alueelle asti sieltä maalivahdin avaus Jakobsonille. Kova tulee HTUHC:n pelaajat karvaamaan ja näin sitten siitä lähtee avaus tulee tuohon keskialueelle. Lopulta rauhoittaa sitten UHC. Sieltä Barks avaa tänne eteenpäin. Ja pääseekö siitä sitten? Ei aivan pääse. Nyt pääsee kiekkoon tuossa selostamon alapuolella Korpi. Korven syöttö. Kiekko tulee Kasalalle. Kasalan hyvä. Tarvitsi Vikkilän jalalla Kasala, mutta lopulta pysähtyy hänenkin meno sitten siihen Jakobsonin. Ja Luuleo vastaa iskun. Tilanne on paitsi jo päällä siinä. Noin kun koskee kiekko, niin paitsi jo. Siitäkin voisi tahallisen paitsi jo viheltä ja viedä aloituksen tuonne Luuleon alueelle, mutta tuomari katsoo varmaan tuo kuitenkin kiekko vain tähän keskialueen puolelle. Ja 7.40 pelattu avauserää, 1-0 johtaa HTUHC. Wilmer Tammilehto maalintekijänä syöttäjänä Ville Ojala. Peli jälleen käynnissä, kiekko tuossa keskialueella. Näin pääsee kiekkoon siinä HTUHC:n pelaaja. Tulee, veto lähtee kaukaa, sen torjuu maalivahti Sörkvist. Nyt vedetään jalat alta siitä UHC:n pelältä, mutta ei nouse tuomarin käsi. Kasala olisi siinä Brandmark pyöräyttää eteenpäin Seppäselle. Seppänen takaisin tuonne päätyyn ja siinä tulee vasta Luuleon pelaajista. Sitten lopulta Lindgren. Kiekko toiselle puolelle sinne Nurberille. Nyt pääsee sitten UHC:n pelaajaveto lähtee siitä. Keskitalolla, Kim Keskitalo vetää, ja tuleeko seuraava paikka Keskitalo? Keskitalo uudelleen kiekossa, nyt taitaa kiekko, tulee keskialueen puolelle lopulta, ja sieltä hakee sitten Lampsijärvi. Lampsijärvi hyvällä harhautuksella, menee kiekko syökkäisolle, pääseekö Lampsijärvi vetämään, veto lähtee, mutta jää vähän epäonnistuu tuo veto, ja menee kuitenkin ohitse Luuleon maali, sieltä Luuleon pääseekö purkamaan, lähtee hyökkäys siitä, mutta hyvin tukkii Tornio keskialuetta, ja näin kiekko lopulta tuonne Tornion alueelle ja sieltä omalta alueelta Lampsijärvi hakee kiekkoa. Kovaa tulee karvaamaan Lindgren. Linder karvaa, syöttää keskustaa, siitä kaadetaan sitten Luuleon pelaaja, joka protestoi Lindgren siinä. Ja lopulta pitkä kiekko ja aloitus tuonne UHC:n alueelle. Yhdeksän minuuttia pelattu ottelun avauserää. 1-0 johtaa HTUHC. Tammilehdon maalilla syöttäjänä Ojala. Peli jälleen käynnissä tuolta UHC:n alueelta aloitus. Siitä lähtee syöttö eteenpäin, katkaisee sieltä lopulta Linus Funk. Funkin syöttö tänne toiselle puolelle. Siihen pääsee sitten Eriksson. Eriksson levittää Alströmille. Alström laukoo hyvin, torjuu maalivahti Rovanperä. Ja kiekko lopulta keskialueen puolelle. Siitä sitten Luuleon pelaajista. Funk syöttää toiselle uudelleen Funkille kiekko.
sitten pyöräyttää siitä Tammilehto aika hyvällä jalalla. Tammilehto hyökkäys olisi levittää Ojalalle. Pääseekö Ojala vetämään takaisin? Tammilehto hakee Rystyltä ratkaisua. Sitten viivaan kiekko. Lähteekö sieltä seuraava toimitus maalille Rystyltä? Mutta hyvin tukkii siinä Luuleon pelaaja. Siinä lähellä ettei pääse Luuleon pelaaja läpi ajoon. Nyt tulee Luuleon pelaaja hyökkäys alle. Pääseekö? Veto lähtee ja se torjuu Rovanperä kilpikädellä. Hyvin lähtee Isaac Linderin veto ja Rovanperä kilpikäsiden välissä. Kiekko keskialueen tuolla 10 minuuttia täyttyy avauserästä. 1-0 johtaa UHC Tammilehdon maalilla Ojalan syötöstä. Näin keskialueella katkoo UHC Ville Ojala. Ville Ojala hyökkäys oli sisään. Pääseekö Ojala kokeilemaan? Siinä on siis Brandmark takana ja lopulta kiekko tuonne maalille ja sen katkaisee sitten maalivahti Sörkvist. Pelikatko ja aloitus jää tuonne Luuleon Hokin alueelle. Brandmarkin kentällinen, Brandmark keskellä. Siinä Brandmark aloittamaan. Kiekko Luuleon päädyssä, sieltä lähtee levitys tänne toiselle puolelle. 10.5 minuuttia pelattu avauserää. 1-0 johtaa HTUHC. Nyt tulee seuraava paikka, sitten vetopaikka. Pääseekö vielä kokeilemaan siitä? Rystyltä heittää ja lähellä on, ettei iske keskitalon kiekkoa maaliin. Näin pääsee Luuleon pelaajista Jakobson väliin, mutta kovaa tulee antamaan painetta. Sitten keskitalon kiekossa Marks ihan vapana viivassa. Sinne tuleekin syöttö, mutta ei saa Marks HTUHC:n harmiksi tuota syöttöä kiinni. Näin Marks hakee omalta alueelta vauhtia. Sieltä päätyy plankin kautta kiekko siihen Kasalalle. Arttu Kasala. Kasalan avaus Brandmarkille, Elias Brandmark. Brandmark lähtee itse jalalla, pistää eteenpäin pikkusyötä siihen korvelle, mutta tilanne päättyy paitsiona, näin pelikatko. 11 minuuttia pelattu ottelun avauserää, 1-0 johtaa. HTUHC seuraatte hyvät katsojat suoraan lähetystä täältä Tornion jäähallista. Ja tämän ottelun jälkeen Partaveke siirtyy sitten Tornion puolelle ja sieltä kello 18 Suomen aikaa alkaa ensin ottelu, jossa kohtaavat Napapiirin Panterit ja HTUHC ja kello 19 Suomen aikaa. Haukiputaan Ahmat vastaan Tornion IHC ja nuo 06 pelejä. Nämä on täällä 07 pelejä täällä Tornion jäähallissa. Näin sitten syöttösiä. Nyt on paikka ja loistavaa Rovanperän torjunta. Hyvä paikka tulee Lukas Alströmille ja Rovanperä torjuu. Ottaapa Rovanperä kyllä hienon torjunnan siinä. Siinä tulee Alströmille aivan vapaa tontti maalin eteen ja hyvin lähtee Alströmin veto suoraan syötöstä, mutta niin vain Rovanperi nappaa kiekon hallintaan ja näin peli katko. Kiekko jäähän peli jälleen käynnissä siinä HTUHC:n alueella. Kiekossa Ojala. Pikkusyöttö siihen viereen sitten Lampsijärvelle. Hyvää painetta antaa Luuleo tässä ottelussa. Nyt lähtee sitten hyökkäyksemään sieltä sitten Lampsijärvi, mutta teillä on jo selvä paitsio. Tältä toiselta puolelta ennättää Vili Seppänen paitsiona näin pelikatko ja aloitus keskialueen puolelle. 1-0 taululla, 11,5 minuuttia pelattu ottelun avauserää. Ilmer Tammilehdon maalilla johtaa UHC 1-0 syöttönä siihen Ville Ojala tuohon maalille. Tätä ottelua aikaisemmin pelattiin siinä Tornion IHC vastaan Luuleo, anteeksi Kaaliksi välinen ottelu ja sen ottelu voitti 4-0 IHC ja siinä oli kyllä Eeti Närhi ottelun ykköshahmo ja häntä pääsi Partaveke haastattelemaankin. Erätauolla tähän live-lähetykseen haastattelin. Lippalakki lensi sinne jäljellä. Nyt tulee ottelun rangaistus sitten, tai seuraava rangaistus sieltä UHC:n pelaajalle Gustav Lindmarkille. Lindmark lähtee kampituksesta istumaan 2 minuutin rangaistusta ja näin pääsee UHC toista kertaa tässä ottelussa ylivoimalle. Ei olekaan Lindmark, vaan se pelaaja lopulta Eriksson. Noah Eriksson lähtee istumaan ja edellisellä kerralla ei kauaa kyllä tarvittu aikaa, kun UHC pisti kiekon reppuun ylivoimalla. Brandmark aloittamassa, voittaa aloituksen sinne viereensä keskitalolle. Keskitalo puottaa Barksille. Barksin toimitus viivasta. Korkea veto ja maalivahti välissä siellä Sörkvisti ja kiekko tuolla kulmauksessa Brandmarkilla. Brandmark katselee, minne laittaa, levittää siihen Kasalalle. Kasala veto lähtee. Irtokiekossa olisi ollut siinä Marjakakas, mutta ei aivan saa haltuun. Ja nyt tulee seuraava vetopaikka, sieltä lähtee keskitalon veto pienestä kulmasta kiekossa. Jälleen Brandmark, joka levittää toisen. Nyt tulee kiekko keskialueen puolelle ja näin keskitalo kiekossa. Keskitalo puottaa Kasalalle. Kasala avaa nopeasti siihen eteen Brandmarkille. Nyt olisi tonttia mennä. Brandmark menee hyökkäysalueelle. Maalin eteen ajaa sinne keskitalo, mutta sieltä tulee Luuleon pelaaja, että nappaa kiekon pois. Ja kiekko tulee lopulta Kasalalle. Kasala tässä viivasta vähän irti.
näin nappaa kiekko lopulta Luuleon pelaajista Linus Bank. Pynk. Kiekko Kasalalla. Kasala hakee hyvää tarrautukset Kasalalta. Pääseekö vetopaikkaan? Ylivoimaa pelaa UHC vielä minuutin. Sitten Kasalan loistava levitys. Siitä lähtee laukaus ja kiekko kimpoilee yli. Se siinä oli laukojana Ville Ojala. Kasalalta loistava peliluku siinä. Sitten tilanne jatkuu. Siellä on Tammilehto. Ojala kiekottelevat keskenään ja kiekko tulee lopulta sitten aina tuonne UHC:n alueelle. Siitä pitkä kiekko, ei tule pitkää kiekkoa, siellä tuo maalivarilla käsi ylhäällä, kun joissakin junioreissa vihelletään pitkät kiekot alivoimallakin. Siinä vältetään sitä roiskimista, mutta tässä ei näköjään tule ja näin kiekko tuonne Luuleon päätyy sitten sinne ensimmäisenä. Katsotaanpa tilanne, kun tulee maalin eteen, siitä sitten jätetään viivaa siihen vetopaikkaan. Lampsijärven veto lähtee, menee ohitse. Ensimmäisenä kiekko on Ojala. Ojala puottaa viivaa, mutta ei aivan saa siellä pakki kiinni ja kiekko kiertyy tuonne. Lopulta sieltä hakee omalta alueelta vauhtia, sitten avataan siinä eteenpäin, mutta siitä tulee pitkä kiekko. Ei tule pitkää kiekkoa siitäkään, näyttää tuomari. Kiekko kiertyy toiselle puolelle Vili Seppäselle. Sitten viivasta nousee sinne Ville Ojala tuonne hyökkäyskulmaksi. Nyt on paikka siitä, loistava syöttö maalin eteen Lapsijärvelle, mutta loist hyvin torjumaan. Sitten tulee seuraava maali. Takatolpalta pääsee iskemään kiekon maaliin siitä UHC:n pelaaja 2-0. Juuri kun joukkue tulee täysilukuiseksi, Luuleo on siinä, niin sinne iskee kiekon maaliin. UHC:n pelaaja ja 2-0 siirtyy UHC johtoon 14-12 ajassa. Tähän avauserän loppupuolelle. 48 sekuntia avauserää jäljellä, kun UHC ottelussa 2-0 johtoon. Kuunnellaan kuulutuksesta vielä tuo maalintekijä ja syöttäjä. Brännmarkin kentälle valmiina aloittamaan. Luuleelta siihen tulee sitten Lindmarkin kentälle. Nyt tulee tuo kuulutus. HPUHC toinen maali. Maalintekijä numero 97, Ville Ojala. Syöttäjä numero 87, Ville Tammilehto. Näin tuo sama kaksikko, joka järkkäsi tuon avausmaalin. Tällä kertaa roolit toisinpäin. Ojala maalintekijä, Tammilehto syöttäjänä. 2-0 johtaa UHC. Kiekko tuolla Luuleon alueella, siellä Luuleon pelaajista Lindgren. Hyvin pääsee väliin siihen sitten Keskitalo, joka vetää ja hyvin torjuu maalivahti Sörkvist. Kiekko pelattavissa sieltä viivasta, Barks heittää kiekkoa vain eteenpäin. Kiekko kiertyy sitten tänne Luuleon pelaajilla ja siitä kiekko heittoa vain tuohon keskustaan ja sieltä lähtee nostamaan hyökkäystä Luuleon pelaajista. Punk ja syöttö keskustaan, mutta Summeri soittaa samalla ja näin on avauserää pelattu täällä Tornion jäähallissa HTUHC sekä Luuleon hokin välillä ja 2-0 johtaa HTUHC avauserän jälkeen. Ensin Vilmer Tammilehto Ville Ojalan maalista syötöstä 1-0 ja sitten Ville Ojala Tammilehdon syötöstä 2-0. Luuleo 14 torjuntaa, HTUHC 4 torjuntaa. 14-4 torjunnat siinä avauserässä. Pieni katko tässä ja sitten jatketaan ottelu toiseen erään. Näin kaikki valmista ottelun toiseen erään. Tammilehdon kentällinen HTUHC:ltä
vastansa siinä Luulajalta sitten Alströmin kentälle. Näin on peli jälleen käynnissä. Sundström omalla alueella, Sundströmin heitto keskialueen puolelle. Siihen pääsee sitten Luulaja tuo kiekkoa hyökkäysalueelle. Pääseekö vetopaikkaan Alström? Alströmin veto menee kuitenkin ohitse ja kiekko kiertyy tänne. Hyvin pitää kiekkoa alueella siinä Sundström. Lopulta pääsee sitten HTUHOsen pelaajat väliin Tammilehto. Tammilehto hakeeko keskustaan syöttää, jonne Ojala on mennyt. Sitten Ojala, kiekko kiertyy kuitenkin viivaa sinne Wilmer Haaralle. Haara on tuo pelaaja, joka pelaa numerolla 98. Ei se kukaan muukaan voi olla. Partatekin paperissa hänen numeroon 89, mutta tuossa kun katseli, niin ei se kukaan muu voi olla kuin Wilmer Haara tuo 98. Näin sitten tulee paikkaa. Keskitalo heittää maalin eteen. Se on kuin kimmota omasta pelaajasta Linus Funkista tuonne maaliin, mutta hyvin torjuu maalivahti. Onko maalivahtia vaihdettu? Katsotaan. Kyllä siellä maalivahti on vaihtunut. Siellä on Rönnback nyt maalissa ja saman on tehnyt myös sitten HTUHC, eli sinne on tullut maaliin Ville Hautajärvi. Molemmat joukkueet vaihtovat maalivahtia tuossa erätauolla. Näin peruutetaan molemmat maalivahdit, mikä on tietenkin ihan oikein. Keskitalo, anteeksi Seppänen siinä, Keskitalo se oli sittenkin ja näin sitten Luulee olla kiekko tuolla omalla alueella. Kovaa painetta antaa. Nytkin sinne tulee Juuso Korpi sitten kiekkoon, mutta siihen pääsee kuitenkin Luuleon pelaajat. Lopulta pääsee Luuleon pelaajista sinne Isaksson. Isaksson omalta alueelta, mutta kovaa painetta antaa UHC. Nyt pääsee, ei pääse vieläkään omalta alueelta Luuleon. Nyt pääsee Luuleon omalta alueelta. Siitä tulee Lindmark hyökkäysalueelle, mutta siinä on Brandmark heti puolustamassa. Ja Lindmark kuitenkin pääsee kiekko. Nyt olisi maalinnissa aivan vapaana ollut Luuleon pelaajista. Yksi pelaaja siellä Luuleon pelaajista, hän on Carlson, Elliot Carlson, joka oli vapaa. Nyt tulee keskitalon paikka, keskitalon veto lähtee hakemaan etuilla nurkkaa. Kiekko kuitenkin olisi Barks toiselta puolelta vastaan, pitää kiekkoa, mutta siihen pääsee Luuleon pelaajat. Näin Luuleon iskee vastaan. Kohta 2 minuuttia pelattu ottelun toista erää. 2-0 johtaa kotijoukkue HTUHC Luuleon Hokia vastaan. Ensin Wilmer Tammilehto. Ville Ojalan syötöstä 1-0, sitten Ville Ojala Tammilehdon syötöstä 2-0. Näin kiekko tuossa Luuleon alueella, siitä avaus tuohon, haetaan Seppästä, mutta hyvin tulee Luuleon pelaajat väliin ja pääseekö lopulta sitten sieltä Tammilehto oman maalin takana kiekko. Kovaa painetta antaa, Luuleo tällä hetkellä hakee syöttöä tuohon maalin eteen, siinä maalissa tällä hetkellä UHC:llä sitten Ville Hautajärvi. Rovanperä oli tuo avaus eräänä, Rovanperällä 4 torjuntaa ja Luuleon maalivahti Isaac Sörkvistillä oli 14 torjuntaa tuossa avauserässä. Näin Luuleo omalta kovaa painetta antaa. Jälleen tulee paikka sitten siihen kuin Varkain tuohon Ville Ojalalle, mutta veto menee kuitenkin ohi. Se hyvä painetta antaa tällä hetkellä UHC. 2,5 minuuttia pelattu ottelun toista erää kiekko keskialueen puolelle. Siitä pääsee sitten Lampsijärvi hyökkäysalueelle. Toi hyvin puolustaa Luuleon pelätä. Roiskii kiekkoa vain tuonne sitten UHC:n alueelle. Sieltä hakee Lampsijärvi oman maalin takavauhtia. Lampsijärvi syöttö eteen, mutta ei aivan tule kohdille ja siitä kiekko takaisin tuonne Luuleon alueelle. Sieltä pysäyttää Luuleon pelaajista Sundström. Sundströmin levitys toiselle puolelle, sieltä rännistä vastaa sitten Linder. Linder lähtee nostamaan vasentakaistaan pitkin kiekkoa tuonne hyökkäysalueelle. Linder tulee hyvin kiekon kanssa. Nyt olisi vetopaikka pienestä kulmasta, on lähellä. Ja sitten jalasta kimpoaa kiekko maaliin ja tuomari levittää heti kädet, että ei ole maali. Siinä on potkuliike selvästi Luuleon pelaajalle ja näin sitten tuomari ei tuota maalia hyväksy, mutta olipa hieno yritys Luuleon pelaaja Linderiltä siinä hakia tuohon etuylänurkkaan ja lähellä oli maali. Aloitus keskialueen puolelle, Brandmarkin kentällinen kotijoukkueelta ja Luuleolta tulee puolestaan sitten Linderin kentälle. Tai siinä on keskellä Lindmark, Linder sekä oikeassa laidassa Eriksson puolustajina. Funk sekä toisena pakkina sitten Sundström. 3,5 minuuttia pelattu hetken kuluttua ottelun toista erää. 2-0 johtaa UHC. Nyt pääsee UHC:n pelaajista sitten keskitalo puolittain läpi ja tätä laidasta. Keskitalon paikka vetää ja hyvin torjuu maalivahti. Sitten uusi paikka tulee siihen. Sitten tulee seuraava tilanne Kasalalle ja kiekon nappaa lopulta maalivahti Rönnback hanskansa. Hyvä paikka oli siinä UHC:llä keskitalolla, purjehti läpi ja jo kovalla polulla, tai niin kuin kovalla luistelulla keskitalo siitä läpi ja hyvin torjuu maalivahti Rönnback. Näin tilanne säilyy 2-0. 3,5 minuuttia pelattu ottelun toista erää, sieltä lähtee sitten nostamaan hyökkäystä puolestaan
Linder, jolla hetki sitten oli paikka jälleen Linderin vetoja. Hyvin torjuu maalivahti Hautajärvi. Linder on väläytänyt nyt tässä jonkun verran ja hyvin torjuu Hautajärvi maalissa. Samoin kuin torjuu avauserässä Rovan perä. Sitten pääsee kiekko lopulta keskialueen puolelle kiekko siihen Marjakankaalle. Brännmark perään. Brännmark tökkää kiekkoa eteenpäin. Pääsee kiekko haketa sitä Marjakankasta maalin edestä, mutta siihen ensimmäisenä luulee on pelata. Sieltä lähtee heitto keskialueen puolelle. Näin pääsee kiekkoon Nilsson. Niki Nilssonin syöttö, mutta sen katkaisee hyvin Haara. Vilmer Haara pistää kiekkoa eteenpäin Ville Ojalalle. Ojalan veto lähtee, menee kuitenkin selvästi ohi Luuleon maaliin. Näin sitten Luuleon vuoro lähtee nostamaan omalta alueelta Ahlström, mutta sinne tulee kyllä Ojala antamaan hyvää painetta toista puolelta Tammille. Näin pääsee Luulio paineen alta heittämään kiekkoa keskialueen puolelle, jossa Haara vastassa. Haaran syöttö siihen Ojalalle. Ojala jatkaa. Täältä pääseekö sitten Korpi? Ei pääse Korpi kiekkoon ja näin heittää Luulio kiekkoa tuonne Uhosen alueelle. Omalta alueelta hakee Lampsijärvi vauhtia. Lampsijärvi oma maalin taitsee. Hyvällä jalalla lähtee Lampsijärvi nostamaan siitä hyökkäystä yli punaliivan, tulee hyökkäysalueelle asti. Nyt on liikettä. Pääseekö vetopaikkaan? Loistava syöttö siihen viereen Ojalalle. Ojalan veto, mutta sen torjuu maalivahti Rönnback. Ja kiekko takaisin tuonne. Sinne polkee ensimmäisenä Luuleon pelaaja. Pääseekö vetopaikkaan? Pienessä kulmassa tee yritys sitä Luuleon pelaaja Yhmanilta, mutta kiekkoon pääsee lopulta Ojala. Ojalan pitkä heitto. Sen katkaisee Luuleon pelaaja keskialueella. 5 minuuttia, hiukan reilut pelattu ottelun toista erää. 2-0 johtaa HTUHC. Ensin Tammilehto Ojalan syötöstä 1-0 ja sitten Ojala Tammilehdon syötöstä 2-0. Omalta alueelta sieltä Luuleo, anteeksi, UHC hyökkää Ojalalla kiekko. Ojala hakeeko itse veto? Ojalan veto takanurkkaa kohti. Hyvin torjuu maalivahti Rönnbacka. Siellä on sitten heti Seppänen survomassa irtokiekkoa ja Luuleon pelaajat puolustaa hyvin tuota omaa maalin edustaa. Näin tilanne säilyy 2-0. Mukavasti porukkaa paikalla täällä Tornion jäähallissa katsomoissa, mukavasti väkeä ja Barents Road Cup menossa tässä, Barents Road Hockey Cup, 2-3-päiväinen tapahtuma. Partaväki on tänään täällä Haaparannassa sekä Torniossa ja huomenna sitten Partaväki on Linnanmaalla Kärppien 07 kutsuturnaa, sinne on kutsuttu Partaväki selostusommin lauantaina ja sunnuntaina sitten siellä. Ja sitten ensi viikon loppuna loppiaisena 4.5. Partaväki on Haapaa VD:llä. Siellä on E1-turnaus, eli 08 junioreiden turnaus. Kyllä tässä äänessä saa olla. Brännmark vastaan Lindmark omalta alueelta. Kiekko jäähän. Sieltä keskitalo aika kovaa rymistellään. Siellä keskitalo potkii kiekkoa sen Brännmarkille. Viivasta nousee sitten Haara, joka pääsee kiekkoon. Haara pääseekö vetämään? Mutta hyvin puolustaa Luuleon pelaajat siinä välissä, sitten kiekko keskialueen puolelle. Siitä pyöräyttää sitten Lampsijärvi eteenpäin keskitalolle, keskitalo hyökkäysalueelle sisään. Keskitalo katselee, minne laittaa. Keskitalo pyöräyttää siihen Brännmarkille. Brännmark hakee maalin eteen syötä. Nyt tulee veto, vaikka Haaran laukaus lähtee viivasta. Mutta ei mene aivan perille, kun siinä on Marjakangas maskissa. Näin sitten kiekko tuonne laitaan. Brännmark vastaan Öhman tuolla laidassa. Siinä tulee apuja. Marjakangas vuottaa viivaan Haaralle. Haaran veto lähtee maalia kohti. Hyvin torjuu maalivahtiin Rönnback. Ja pistää kiekkoa. Hanskaa vielä kiekon päälle. Siinä oli hyvä pyöritys UHC:ltä, mutta hyvin torjuu maalivahtiin Rönnback tuolla Luuleon hokin maalissa. Pelikatko ja jatketaan aloituksella B-pisteellä tuolta Luuleon alueelta. 6,5 minuuttia pelattu ottelu toista erää. 2-0 johtaa HTUHC. Ensin Tammilehto Ojalan syötöstä 1-0, sitten Ojala Tammilehdon syötöstä 2-0. Tammilehdolla Jori Kiekko syöttää sinne päätyyn Ojalalle. Ojala hakee maalin eteen, mutta ei aivan pääse, kun siinä Luuleo puolustaa hyvin tilannetta. Ja näin lähtee Luuleo sitten vasentakaistaa pitkin. Tuo Luuleon pelaaja siitä siirtyy tänne oikealle puolelle. Hän on Linder, joka on pari kertaa väläytellyt tässä ottelussa. Linderi yrittää heittää Tammilehtoa välissä ja näin sitten Kiekko pääsee siinä Jakobson. Melvin Jakobson kiekkoa pyörimään tuonne Lindell hyvin suojaa, mutta siihen pääsee Brännmark väliin ja tökkää kiekkoa keskialueen puolelle. Siihen polkee aika kovaa sitten UHC:n pelaaja. Kuka siihen lopulta pääsee? Siellä on Korpi. Näin pääsee keskitalo kiekko. Kiekko tulee viivaan. Nyt on Parksin paikka. Veto lähtee ja sen torjuu maalivahti Rönnback. Mutta sieltä tulee samalla rangaistus sitten UHC:n pelaajalle. HTUHC:n pelaaja Ojala lähtee istumaan siitä. Onko se Ojala vai Tammilehto? Kyllä se on Tammilehto, joka lähtee istumaan 2 minuutin rangaistusta kampituksesta. Vilmer Tammilehto 1+1 tässä ottelussa, samoin kuin Ville Ojalalla.
Ylivoimaa pääsee Luuleo pelaamaan. Luuleolta siihen Lindmarkin kentälle. Lindmark aloittamassa Brännmarkia vastaan. Brännmark voittaa aloituksen Haaralle. Haaran purkukiekko ja varmaan purkukiekko lähtee aina tuonne Luuleon alueelle. Sieltä hakee Luuleon pelaajista Jonathan Nordberg omalta alueelta vauhtia. Nordbergin syöttö Sundströmille toiselle puolelle. Sundström avaa, mutta hyvin tulee keskitalo karvaamaan. Syöttö sitten Brännmarkille. Brännmark alivoimalla paikka vetää siitä. Siinä keskitalo irtokiekossa, mutta hyvin torjuu Rönnback eka tilanteen jatkokiekosta. Keskitalo ohjaa ylitse ja näin pääsee Luuleo iskemään vastaan. Luuleon pelaajat siinä keskialueella kiekottelevat. Vähän kiekko meinaa poltella lavassa. Ei oikein saa semmoista kontrolloitua tuohon. Näin Haara pääsee omalla alueella kiekkoon. Haara oma maali taitse. 8 minuuttia pelattu. Haaran purkukiekko lähtee siitä laidan kautta. Hyvin katkoo viivassa siitä Filip Ylteen. Mutta nyt pääsee keskitalo jälleen alivoimalla. Toistamisen alivoimalla. Veto paikkaan. Rystyltä hakee ratkaisua. Hyvin torjuu maalivahti Rönnback. Ja näin Luuleo kestää. 2-0 taululla. HTUHC johtaa, pelaa minuutin vielä alivoimaa, jälleen katkoo Lampsijärvi keskialueella. Lampsijärvi hakee vetoa, siitä siinä on hyvin välissä Luuleo pelaaja, joka blokkaa tuon. Ja näin Luuleo vuoronosta Lindgrenin syöttö eteenpäin, hakee sieltä sitten Ahlström. Ja Ahlströmin paikka, ja kaventaa ylivoimalla 2-1. Luuleo tulee peliin mukaan, 2-1 kavennus sieltä. Lukas Ahlström pääsee. Purjehtii vetopaikka, tekopaikkaan yksin läpi ja hieno harhautus. Ja liruttaa kiekon maalina, näin kaventaa Luuleo Hoki 1-2, kun 8.31 pelattu ottelun toista erää. Ylivoimaali Luuleolta. 21 maalin tekijä, eli Ahlström ja nähdäkseni Lindgren antaa syöttöpisteen. Kuunnellaan vielä. Siihen ei tule syöttäjä, eli Lukas Ahlström maalin tekijänä. Ylivoimamaalilla Luuleo tulee peliin mukaan. Jälleen tuo kiekkoa Luuleon pelaajat sinne Öhmanin voimin hyökkäysalueelle. Kiekko kiertyy tuonne UHC maalin taakse. 9 minuuttia täyttyy ottelun toisesta erästä. 2-1 johtaa UHC. Tammilehto 1-0, Ojala syötöstä, Ojala 2-0, Tammilehdon syötöstä hetki sitten. Katsotaanpa tämä tilanne, kun tulee paikkaa sen UHC:lle, mutta hyvin puolustaa Luuleo. Niin hetki sitten Luuleon pelaajista Lukas Ahlström kavensi 2-1, jälleen Ahlström kiekokas hyökkäiselle. Ahlströmin paikka vetää siinä kuitenkin välissä Parks puolustamassa. Nyt pääsee väliin sitten UHC:n pelaaja, mutta ei pääse purkamaan. Jälleen lähtee Ahlström, tuollainen kääntöveto tuonne päätyyn. Uudelleen Luuleon pelaaja siinä kiekossa Lindgren. Lindgren hakee syöttöä, mutta siihen pääsee välillä. Nyt olisi keskitalolla paikkaa, mutta ei aivan ennätä ensimmäisenä, kun siihen pääsee Linus Pynkin syöttö tuohon keskustaan. Siinä sitten välissä kasaalaan. Lopulta pääsee keskitalon kiekkoon. Brännmark olisi mukana. Keskitalon veto lähtee maalille. Ja Rönnback nappaa varmasti kiekon hanskaansa ja siitä peli katko. Siinä lähikuvissa keskitalo. Kim Keskitalo. Hänellä on ollut muutama oikeastaan läpiajoja, hienoja väläytyksiä keskitalolta. Brännmark keskitalo, Marjakangas syökkäys trio puolustuksessa, Lampsijärvi sekä Haara. Haaralla kiekko, Haara syöttö Lampsijärvelle, mutta menee UHC:n kannalta valitettavasti tänne keskialueen puolelle. Näin Lampsijärvi pistää kiekko vain päätyyn. Siellä ensimmäisenä Jakobson oman maalin takana. Melvin Jakobsonin heitto siitä laidan kautta. Siihen pääsee väliin keskitalo, mutta kiekko tulee lopulta sitten Erikssonille. Eriksson jatkaa lopulta keskitalo. Kim Keskitalo omalta alueelta kiekkoa eteenpäin. Siellä on sitten puolustamassa kuitenkin Jakobson Luuleon pelaajista. Jakobsonilla kiekko pistää sitä laidan kautta. Pääseekö se Marjakangas väliin? Ei aivan pääse. Ja näin pääsee sitten Luuleon pelaajat omalla alueella. 10.5 minuuttia pelattu ottelun toista erää. 2-0 johtaa UHC. 2-1 johtaa UHC tätä ottelua, kun keskialueella Linder. Brännmark pääsee UHC:n pelaajista. Brännmark tulee vetopaikka. Brännmarkin veto lähtee. Maalivahti Rönnback torjuu kuitenkin. Ja ensimmäisellä irtokiekossa Lindmark. Gustav Lindmark oman maalin takana katselee Luuleon pelaajista. Minne avaa sinne laitaan Nuoha Erikssonilta. Eriksson jatkaa heti ykkösenä Nilssonille. Niki Nilsson hyökkäysalueen sisään. Nilssonin veto lähtee. Siinä on kuitenkin välissä Haara, joka blokkaa tuon laukauksen. Ja näin sitten väliin UHC pelää, mutta kovaa tulee Luuleo tällä hetkellä karvaamaan, niin kuin nytkin. Linder karvaa kiekon väkisin, ja nyt tulee aika kova taklaus sitten Tammilehdolta Linderiin. Kuka se täällä pääsee? Nyt pääsee sitten Korpi omalla alueella kiekko. Korven heitto tulee kuitenkin suoraan Luuleon pelää, mutta siinä on välissä sitten Ojala, joka pelastaa tuon tilanteen. Ojalan avaus hakee sieltä Tammilehdolta, mutta kiekko lipsahtaa pitkäksi, ja näin pelikatko siitä, ja aloitus tuonne Luuleon puolustusalueelle. Anteeksi, UHC puolustusalueelle tietenkin. Vajaa 11.5 minuuttia pelattu ottelun toista erää.
2-1 johtaa UHC. Ensin Tammilehto Ojalan syötöstä 1-0, sitten Ojala Tammilehdon syötöstä 2-0 ja Lukas Ahlström kavensi 2-1 ylivoimalla. Ja ylivoimamaali oli tuo ottelun avausmaali myös. Näin kiekko tuossa luulee on Uhosen alueella. Siitä lähtee nostamaan Korpi. Korpi heittää Ojalalle. Tammilehto mukana. Mitä tekee Ojala? Ojala lätty Tammilehdolle. Hei aivan. Olipa hieno yritys. Ojala vielä Tammilehdolle. Siitä pääsi Tammilehto kokeilemaan, mutta ei aivan saanut lirjoitettua maali. Sai jo maalivarin arhautettua. Nyt tulee sitten puolestaan Ahlström. Ahlström, joka luulee on maalintekijä, lähtee vetämään hyvin torjuu maalivahti Hautajärvi. Kiekko pelattavissa Ojala. Ojala oma maali taitse. Sinne tulee kovaa karvaamaan luulee on pelässä Ahlström muun muassa. Ojalalle kuitenkin kiekko. Ahlström karvaamassa. Ojala pyöräyttää siitä. Pistää oma maali taitse tänne Korville toiselle puolelle. Korvi pysäyttää. 12 minuuttia pelattu ottelun toista erää. 2-1 johtaa UHC. Luuleota vastaan, kun tuossa omalla alueella Barksi vähän kikkailee kiekon kanssa ja näin pääsee siihen Luuleon pelaadista. Lindmark, joka vetää ja kiekko lopulta tänne toiselle puolelle tästä Kasala. Kasala itse jalalla siitä nostaa kiekon aina hyökkäysalueen lopulta kurvaa taakse, kun kiekon nappaa siitä UHC:n pelaajasta Lindgren. Anteeksi, Luuleon pelaajasta Lindgren. Tän kiekko siellä Luuleon alueella. 12,5 minuuttia pelattu, 2,5 minuuttia peliaikaa jäljellä. Kiekko palautuu tänne Haaralle sitten UHC:n alueelle. Haara omalla alueella. Haara pyyhkäisee pölyt kiekon päältä. Luuleo tulee karvaamaan. Nyt pääsee Brännmark omalla alueella kiekon. Brännmarkin avaus hakee keskitaloa. Keskitalo ei aivan näe tuota syöttää. Siihen pääsee Sundström. Alvin Sundström omalta. Hyvin tulee Brännmark karvaamaan. Brännmark pääseekin kiekko. Nyt olisi viivassa ollut Haara vapaana, mutta ei pääse syöttämään. Näin pääsee Luuleo iskemään vastaan. Kaksi viimeistä peliminuuttia käynnistyy ottelussa, kun tuo kiekkoa Öhman hyökkäys oli. Öhman hakee maalisesti syöttöä. Ei aivan onnistu ohjaukset sieltä ja kiekko on lopulta sitten siitä Lindgren. Hyvää painetta antaa keskitalo. Keskitalo vastaa Lindgren tuolla Luuleon puolustuspäässä. Brännmark tulee avuksi. Siellä on myös Vonk sitten. Kiekko tulee keskialueen puolella ja täältä hakee sitten vauhtia Lampsijärvi. Lampsijärven heitto toiselle puolelle, mutta se menee suoraan Luuleon pelaajille. Näin pääsee Luuleon pelaajista Linder, Isak. Linderin veto lähtee. Menee kuitenkin yli UHC-maalin. 1,5 minuuttia otteluaikaa jäljellä. Kiekko lopulta käy tuolla verkon puolelle ja tuomari näyttää siitä, että aloitus keskialueen puolelle. Pelikatko. 13.39 näyttää ottelun pelikello. 2-1 johtaa UHC. Tammilehto ensin 1-0 Ojalan syötöstä, sitten Ojala 2-0 Tammilehdon syötöstä ja Lukas Ahlström kavensi 2-1. Näin kiekko tuolla Luuleon päässä, sieltä hakee Miki Nilsson omalta alueelta, syöttö siihen viereen Jakobsonille. Kova tulee UHC karvaamaan, kohta käynnistyy ottelu viimeinen minuutti. 2-1 johtaa UHC. Että saako Luuleo missään vaiheessa oikein kunnon loppukirja, kun hyvin nyt pääsee Kasala kiekko, pääseekö vetopaikka, mutta siitä tulee viime hetkellä Ahlström ja nappaa kiekon pois. Nyt lähtee Luuleo vasta iskuun, maalivahti samalla vaihtoaitioon. Ahlström syöttää Linderin paikkaveto ja loistava torjunta maalivahti Hautajärveltä. Siinä pelasi Ahlström Linderille loistavan paikan, mutta niin vain torjuu Hautajärvi kiekko keskialueen puolelle. 35 sekuntia otteluaikaa jäljellä, sinne syöttää Jakobsson pakki levinnyksen. Nyt pääsee väliin Ojala, Ojalan paikka lähtee vetoon ja pistää kiekon tyhjään maaliin. HTUHC voittaa, anteeksi on Tammilehto tuo maalin tekijä tietenkin. Tammilehto pistää kiekon maaliin ja 14.34 ajassa 3-1 UHC. Mutta siinä oli kyllä Luuleolla lähellä tasoitus maali tuota tilannetta ennen, siinä pääsi Ahlström. Polkemana syötti Isak Linderille aivan vapaan paikan maalin eteen, mutta Ville Hautajärvi, tuo kaveri tuolla noin, hän pelasti. Voi sanoa, että hän torjui voiton UHC:lle. Tuo viimeinen torjunta tuossa, tuo Linderin paikan torjunta, niin se oli kyllä tärkeä torjunta. Kilmer Tammilehto maalin tekijänä tuo tyhjään maaliin. 3-1 taululla. UHC voittaa tämän ottelun. Enää 5 sekuntia otteluaikaa jäljellä. Sieltä vielä purkukiekko, mutta hyvän painaa Luuleo päälle. Brännmark ja näin soittaa summeri. Ottelu on päättynyt. 3-1 voittaa HTUHC tämän ottelun. Menee juhlimaan sinne maalivahti Hautajärven ympärille. Partaveke kiittää tässä vaiheessa seurasta.
HTUHC 6 torjuntaa. 10-6 torjunnat tässä ottelun toisessa erässä. Partaveke kiittää seurasta, siirtyy Haaparannan puolelle ja sieltä jatkuu sitten kello 17 tai kello 18 Suomen aikaan ottelu. Tämä nopeaa syömässä tuossa. Partavekelle tarjotaan ruuat tuossa matkalla, eli äkkiä tankkaamassa. Niin ei muuta kuin näihin kuviin, näihin kuin